vastakkain Veikkausliigan hopeajoukkue HJK ja ykkösdivisionassa yhdeksänneksi jäänyt Kokkolan Palloveikot. Välierissä tapahtui seuraavaa. Kokkolan Palloveikot matkasi Turkuun ja Turussa oli vastassa TPS. Tässä Myntti voittaa pääpallon, siis Henri Myntti, ja maalin edestä Arttu Seppälä tuikkaa ottelun ainoan maalin ja KPV voittaa TPS:n 1-0. HJK puolestaan kukisti tulevan Suomen mestarin Tampere Unitedin ja tässä Farid Ghazi vie klubin 1-0 johtoon. Tamu tasoitti ja finaalipaikka ratkeaa vasta jatkoajalla. Jo 114 minuuttia on pelattu. Maalivahti Mikko Kaveen pudottaa ja Jarno Parikka tekee HJK voittomaalin 2-1. Tällä maalilla HJK siis tähän finaaliin. HJK on voittanut Cupin 8 kertaa ja tässä sen tietää tämän kertaiseen finaaliin. Matkalla kaatui siis kaksi veikkausliigajoukkuetta, FC Lahti ja Tampere United. KPV tuli mukaan jo 4-4 kierroksella, joten sillä jo 6 perättäistä voittoa. Veikkausliigajoukkueista se kaatoi matkalla finaaliin IFK Mariehaminan ja Turun Palloseuran. Joukkueet ovat tulleet tänne kentälle jo hetki sitten ja seuraavassa valmentajien mietteitä. Niki Thompson HJK siis ylivoimainen ennakkosuosikki. Edeltäkäsin vastustelta löytyy kuitenkin maalintekijöitä. Onko siinä riittävästi pelotettu? Varmasti on. Että mä luulen, että historiassa näkee, että pienet voi voittaa ne isotkin. Tämä on nimenomaan kupin suola, että kun pienelläkin on niiden omat mahdollisuudet. Mitenkäs KPV:n puolella sieltä löytyy Seppälä Baa, yhteensä 14 maalia Cupissa. Onko tämä nimenomaan vastahyökkäyspeliä? No kyllä, se aika pitkälle sitä on, että oma maali puhtaana ja pakkohan meidän sillä lailla on lähteä. Ja järkevää. Molemmat valmentajat, missä kohtaa tulee avausmaali? Jos HJK tekee avausmaali, niin ne on kuin mahdollista. KPV tekee maalin 52. Kiitos, tsemppi. Peliareenana siis Töölön jalkapallostadion Helsingissä ja panoksena jalkapalloilun Suomen Cupin voitto. Sitä kautta tietysti pääsy ensi kaudeksi jalkapalloilun UEFA Cupiin ja pieni rahapalkintokin ykköselle 25 000 € on tarjolla. Tässä Helsingin jalkapalloklubin aloitus. Se ei ole mitenkään yllätyksellinen. Mika Nurmelahan on varoitustilin täyttymisen vuoksi sivussa ja näin ollen Vili Savolainen tulee tähän ryhmitykseen. Martti, tässä ei yllätyksiä. Joo, ei siinä. Toi keskikentällä ehkä tuota Mikan tämmönen pelin tuota lukeminen ja avaaminen puuttuu, mutta Savolaisella on hyvät eväät tehdä samaa ja Savolainen ja Marjamaa pelaavat aika hyvin molempiin suuntiin. Hanskat kädessä algerialainen Farid Ghazi, vain yksi maali Suomen Cupissa, mutta Veikkausliigassa mies oli vauhtiin päästyään tehokas, iski kaikkiaan 12 Veikkausliigamaalia. Ja tässä sitten ykkösen Kokkolan Palloveikot, yhdeksäs siis jalkapallon ykkösessä toisella sarjaportaalla. Mielenkiintoisia nimiä, Davda Ba, numero 10, 10 maalin mies, Juha Reini. Maajoukkue kokemista ovaava oikea puolustaja, Henri Myntti aikanaan ammattilaisena Norjassa ja niin edelleen. Mielenkiintoinen nippu kaiken kaikkiaan. Kyllä, nimenomaan nämä ulkomaiset vahvistukset, niin Bach on kaveri, joka kuulemma pystyy jopa yksin ratkaisemaan pelejä. Taitava, tekninen, hyvä yksi vastaan yksi tilanteissa. Sitten tämä puolustuslinja, niin aika nimekäs, niin kuin totesit. Reini oikealla, sitten on Pako Kor, Kampia maajoukkuepelaaja, niin kuin Bach ja Myntti sitten vielä siinä, niin aika vahvaa kyllä. Ja kokenut 30-vuotias Hannu Ypyä vasempana pakkina, eli puolustuspäässä on kokemusta Kokkolan Palloveikoilla, keskikentällä hyökkäyksessä nuoruuden intoa. Ei varmasti Helsingin jalkapalloklubi tule tänään helpolla pääsemään. Ottelun erotuomari on 35-vuotias Seinäjokinen, yksi kansainvälinen tuomarimme Jouni Hietala. Suomen Cupissahan tilanne on se, että tämä sattuu erotuomarille uralla kohdalle käytännössä vain kerran. Se on kunniatehtävä, joka tällä kertaa on siis langennut Jouni Hietalaan. HJK siis Veikkausliiga 2, sen myötä sillä on jo periaatteessa
ja käytännössäkin UEFA Cupin paikka ensi kaudeksi varmistunut. Tampere United viikon takainen Suomen mestarihan edustaa Suomea mestarille liigan karsinoissa, mutta jos HJK voittaa tämän Cupin finaalin, niin silloin tämä Cup on ikään kuin ensisijainen eurokentille määrittäjä, ja siitä syystä myös Valkeakoskella ja Espoossa tämän ottelun lopputulosta jännitellään, nimittäin samalla kun Antti Pohja saa kovan iskun jaloilleen ja pyörii tuskaisena tuolla tekonurmen pinnassa ja kieltämättä aika kovaa siihen Chad Botha jalolle tulee, niin jos HJK voittaa Suomen Cupin, silloin FC Hakalle avautuu Veikkausliigan kolmantena UEFA Cupin paikka ja Espoon Honka pääsee Intertoto Cupiin. Ja tietysti KPV:n vihreäpaitojen tilanne on se, että voitolla ykkösen joukkue matkaa Eurooppaan. Se on suomalaisessa jalkapallohistoriassa tapahtunut vain kerran 60-luvun puolivälissä, kun Åbo IFK silloin oli UEFA Cupissa mukana. Mutta nyt tähän peliin, jos noin pelillisiä asioita Masa ajatellaan ja ottelun tapahtumia, niin miten sinä kamppailun näet? Joo, tilannehan on se, niin kuin Harri Kevari tuossa sanoi jo, että hyvällä puolustuspelillä lähdetään hakemaan. Heillä on erittäin hyvä puolustuslinja, kaksi puolustavaa keskikenttämiestä tuossa. Ja sitten näyttäisi olevan Arttu Seppälä yksi tuolla kärjessä. Ja tuota, aika alhaalta puolustaa, pikkasen häiritä on ylhäällä. Toinen on se, että erikoistilanteet, uskoisin, että KP on aika vahva erikoistilanteissa. Ja vasta hyökkäykset, että siinä on ne aseet, joilla KP tänään lähtee HJK:ta vastaan. Isokokoinen joukkue, joka kuten näimme ottelun alussa teki välierässä TPS vastaan maalin kulmapotkun jälkitilanteesta. Ja aikanaan kun se pudotti Mariehamnin IFK:n jatkosta, niin silloinkin molemmat maalit erikoistilanteista, joten tuota osaamista Keski-Pohjanmaan ylpeyden riveissä kyllä on. Siinäkin Keke Armstrong valmentajana, kaksi kertaa Suomen Cupin voittaja, kerran FC Hakassa, kerran klubissa 2003, kun helsinkiläiset ottivat tuplan. Ja tässä nähdään yksi mielenkiintoinen tilanne KPV:n osalta. Maalivahti Janne Björgren ei näitä maalipotkuja anna, vaan siinä oli työn touhussa juuri tuo mainittu Gambian maajoukkue toppari eli Paco Cor. Hän pelasi kesällä aika paljon tuossa keskikentän pohjalla, mutta nyt on siirtynyt tuonne neljän alakerran linjaa ja Gambian maajoukkueessa hän pelaa topparipaikkaa. Todellakin kovia nimiä. Gambian maajoukkueen toppari kärjessä. Davdaba, toinen gambialainen. Rivestä löytyy myös numero 9 Ramon Bailey, jamaikalaissyntyinen, mutta nuoruutensa New Yorkissa viettänyt pelaaja, joka edelleen on New York entisen Metrostarsin nykyisen virvoitusjuomatehtaan mukaan nimetyn MLS-joukkueen riveissä. Kovia poikia. Kyllä, ja taitavia kavereita ovat kuulemma kaikki, varsinkin tämä Paanin on erinomainen. Häntä ollaan tänään katsomassa, Jurgode on katsomassa. Hän oli Odd Grenlannissa näytillä ja myös valko-venäläiset halusivat hänen. Tänään pitäisi olla vakoilijoita täällä. Siinä juuri Ramon Bailey, jamaikalainen yksi neljästä ulkomaan avusta, joka KPV:llä tällä hetkellä on kentällä hyvin. Myös Hannu Ypyä tuli siinä kiertoon laidalle mukaan, mutta syöttö ei koskaan häntä löytänyt pohjaa. 11 maalin mies Veikkausliigassa. Unitedin kiikarissa kuulemma Gazi, algerialainen, mutta Paco Cor siinä mukana. Savolainen, joka liigassa ampui 5 maalia, pääsee tälläämään, mutta se pysähtyy puolustusmuuriin. Iiro Aalto. Cupin voittaja jo 2003 HJK-riveissä, juuri nyt pallon kanssa. Tuomas Aho. Iski voittomaali 2004 Cupin finaalissa, pelasi silloin Mipan riveissä, kun nyt tulee KPV hyvin vastaan. Seppälä, Arttu Seppälä, vasta 19-vuotias nuori kärkipelaaja, pelaa pystyyn. Siinä oli mukana myös Chad Botha, numero 23, Ryan Bothan, Interin etelä-afrikkalaispelaajan pikkuveli. Ja sitten numero 15, kapteenin nauhaa kantava Henri Myntti siellä topparina. Nyt on varmasti hyvä hetki käydä rauhassa läpi, kun aika kiireellä pelin mukaan lähdettiin joukkueiden kokoonpanot. Ja lähdetään palloa pitävästä vihreäasuisesta Kokkola palloveikoista. Maalissa siis pitkän uran alasarjassa pelannut juuri nyt palloa pelaava Janne Björgren. Kookas kaveri, 190-senttinen maalivahti. Puolustus oikea ottaa 23 maaottelun mies, numero 31 Juha Reini.
Sitten 15 toppari Henri Myntti, kolmannen polven jalkapalloilija. Siinä juuri varjostamassa Antti Pohjaa. Pakokor numero 7, hänen rinnallaan Gambian maajoukkue toppari ja oikealla kokenut 30 numero 30 Hannu Pypyä. Keskikentän keskellä Petri Piispanen numero 6, siinä valmentaja Harri Kevari, aikanaan liigapelaaja itsekin Vaasan Palloseuran riveissä. Piispanen rinnalla numero 23 Chad Botha. 4-2-3-1 ehkä, jos numeroina ajatellaan tuo KPV-miehitys. Keskikentällä vasemmalla juuri nyt pallon kanssa numero 9 Ramon Bailey. Sitten tuollaisena vetäytyvänä kärkenä Davide Ba numero 10. Katsotaan tämä, kun Reini, joka ehkä pelaa uransa jäähyväispeliä, pääsee keskittämään. Siihen saa Erfan Ceneli jalkansa väliin ja näin KPV:lle ensimmäinen kulmapotku tähän otteluun. Keskitytään sen katsomiseen, koska näissä tilanteissa KPV on, kuten todettua, hyvä. Juha Reini, 31-vuotias, 23 maaottelun mies tässä, nyt kotikaupunkinsa ylpeyden paidassa. Jane Botha, kuten Turussakin, TPS vastaan nämä erikoistilanteet antaa. Tässä on HJK:n kannalta vaaran paikka ja KPV:lle se tilaisuus. Kärkimies KPV:llä vielä numero 20 Arttu Seppälä. Näin on ryhmitys kerrottu. Takatolpalle Mynttiä haetaan. Hän pallon saa ja siihen jää pomppimaan. Tuleeko vetopaita? Daudaba pääsee ampumaan, mutta Timo Marjamaa peittää. Heti hyvä säpinä klubin maaliin. Joo, juuri näin. KPV satsaa nimenomaan erikoistilanteisiin ja erittäin hyvä rypäle. Tuolla on kyllä isoja voimakkaita pääpelaajia. Henri Myntti. Kun nyt sitten Gaasi tulee pallon perään, Björgren vastaa, mutta tämä tilanne on paitsi. Räve Kalku, ykkösen KPV. Erittäin hyvin puolustaa tuossa nimenomaan keskikentältä, varsinkin Piispanen tippuu todella hyvin tukemaan. Kun esimerkiksi Myntti lähti seuraamaan pohjaa, niin Piispanen tuli, otti heti hänen paikan. Erittäin tiivis on tuossa, pystyvät estämään tuota pelaamisen tuohon kärkimiehille, HJK:n pelaamisen. Bailey. Reini, uran parhaat vuodet tietysti ammattilaisena ensin Belgian Genkissä, sitten Hollannin Alkmaarissa, tämä on paitsi. HJK maalilla Ville Valleen, taskussaan tuore 2-vuotinen jatkosopimus, puolustus oikealta 11 Veli Lampi, topparit 18 Tuomas Saho, 22 Markus Halsti ja vasemmalla numero 6 Irto Iroaalto, Suomen Cupin voittaja siis jo 3 vuoden takaa keskikenttään. Juuri nyt pallon kanssa 27 Sebastian Sorsa antaa pystyyn algerialainen kärkipelaaja Farid Gazi. Antti Pohja leikkaa keskelle, pallon ottaa Björgren. Niin, HJK keskikentällä oikealla 27 Sorsa, keskemmällä 5 Marjamaa, 7 Savolainen ja vasemmalla 24 Erfan Ceneli, kärjessä 8 Antti Pohja ja 9 Farid Gazi, eli Gazi on 9. Ypyä, joka näköjään nousee mielellään, nytkin katsoo, keskittää matalana. Vaikea pomppiva pallo, jonka Halsti purkaa päätyyn ja näin KPV:lle jo toinen kulmapotku. Keskipohjalaiset ovat lähteneet ennakkoluulottomalla asenteella tähän kamppailuun. Erittäin hyvin nousi tuolta ja siinä oli Reinin edellinen nousu, niin pikkasen liian malttamaton oli Arttu Seppälä, mutta todella hyvin iskee vastaan kyllä KPV. Ja HJK:n pitäisi vähän liikuttaa palloa enemmän. Ei, ja harhasyötöt ottaa KPV aika hyvin pois. Asemalta kulman antaa Bailey rangaistuspilkun kohdalle. Ja siinä on pusko, Myntti puskee. Erittäin hyvin pelattu tilanne tämäkin. Vaarallisia. Ei syyttää näitä erikoistilanteita kehuttu. Davdaba, joka suuntaan siis riittää kiinnostusta, kuten Martti Kuusela kertoi. Tässä vielä tilanne uudestaan. 196-senttinen Myntti nousee korkeammalle. Siellä on Reini Ville Valleenin nenän edessä. Ja jälleen tuskaisia hetkiä HJK-maalilla. Hyvä, mielenkiintoinen alku. Ja homma jatkuu. Kolmas kulma jo ilmassa. Ja jälleen pääsee Myntti puskemaan. Pallo tulee Botalle, mutta tämän ensikosketus on heikko ja Aalto purkaa. Pikkasen liukas on tuossa liukastu. Vähän vissiin on liukas tämä kenttä tässä. Muutaman kerran on ollut jo. Täällähän on erinomaiset olosuhteet talviurheilulle. Aurinko paistaa komeasti pakkasta 2-3 astetta. Tässä Henri Myntti, isä Kent, oli aikanaan Suomen Cupin loppuottelussa häviävänä osapuolena KPV-riveissä. Vuosi oli 82.
ja isoisä Stig-Göran 60 A-maaottelun pelimies, joten geenit ainakin ovat kohdallaan. Ja tällä kertaa liukastelee sitten Myntti, joten alusta on liukassa. Tässähän on Keino Nurmi siinä kumirouhe alla, paksu kerros. Kun siinä on Arttu Seppälä, 19-vuotias laihia mies, lapua mies karkaamassa, mutta ei vaivan saa palloa mukaansa. Davdebar. Piispanen. Reini. Täytyy ihailla KPV:n asennetta. Joukkue vie peliä, on ottanut tapahtumat haltuun. Erittäin hyvin liikuttaa palloa ja todella sitten tulee hyvä puolen vaihto ja taitaa pystysyöttö. Ja, mutta tämä puolustuspeli on kyllä ollut siinä mielessä hyvä, että joukkue auttaa toinen toista ja siinä on ollut klubilla suuria vaikeuksia aukassa. Eli tässä on siis lämmitysputkisto kentän alla, mutta se on suunniteltu luonnon nurmelle, lähinnä nurmen juuriston lämmittämiseen. Ja nyt kun siinä on se kumirouhe ja muovimatto, niin pelko oli, että tehot eivät riitä. Ja onhan se hankala yhdistelmä, kun alta tulee lämpöä ja ilmassa on pakkasta, niin se on sellainen nastarengaskeli, voisi kuvitella tuossa keinonurmen pinnalla. Ja alkuminutit ainakin ovat kertoneet siitä, että liukasta sittenkin on. Joo, näyttää pallon hallunnassa. Tulee nopea käännös, niin jalat tuntuu vähän luistavalta. Ja lähikuvakin vahvistaa sen, että ainakin tuollaista lumijäähilettä tuossa muovimaton päällä on. Pohjanmaan juna on näköjään saapunut pääkaupunkiin ja tuolla aurinkokatsomon puolella on vihreä paito ja tuollaiset 5-600. Kokkolassa jalkapallobuumi on tällä hetkellä todella kova ja kuuma. KPV ykkösen joukkue, kun vielä siihen rinnalle GBK, joka nousi ykkösen, eli kaksi joukkuetta. Kokkolassa pelaa toisella sarjaportaalla ensi kaudella ja siellä ollaan todellakin herätty. Tuntui siltä, että KPV saa tänään kotiyleisön kannustuksen, kun siinä on paikka. Gaasi puskee, mutta puskee ohi maalin. Algerialainen ihmettelee, että kuinka tässä näin kävi. Niukasti ohi, hyvin rakennettu HJK:n ensimmäinen vaaratilanne. Joo, yllättävän helposti pääsi siinä oikeastaan kaksi pelaajaa. Myntti lähti ottamaan vastaan sitä palloa. Ja takana sitten otettiin muut kiinni, että vähän ohjalle taakse. Tämä nostaa alueelle sisään. Korraa. Tuo Gambian maajoukkue toppari selvittää puolittain. Tilanne jatkuu. Siinä pelataan Baata vastaan todella rajusti. Ja näin saa ottelun erotuomari Jouni Hietala puuttua tilanteeseen. Ramon Bailey on tuo taklauksen kohde. Hän siis tämä Jamaikalla syntynyt, New Yorkissa varttunut 22-vuotias pelimies. Björgren. Paitsioasemasta tulee Chad Botha tähän palloon ja näin vapaa potku HJK. Lampi. Toisen polven pääsarjapelaajia hänkin isä Mikko aikanaan Seinäjokisena TP Seinäjoen riveissä pelasi silloista mestaruussarjaa. Pohja. Sorsa ohittaa yhden. Antaa taakse Savolainen, jolla on hyvä veto, pääsee ampumaan kaukaa lähes 30 metristä. Velipoika Juska juhli viikko sitten Suomen mestaruutta Tampere Unitedin riveissä ja nyt pikkuveli Vili yrittää sitten Suomen Cupin voittoa. Laidan kautta näyttää pikkasen avautuvan tuo HJK:n peli, että sitä kautta pystytään jonkin verran pelaamaan, mutta tuossa keskellä ihan samalla lailla kuin Tamperekin, niin kyllä klubilla oli suuria vaikeuksia murtaa tuosta keskeltä. Siinä ei ole paljon tilaa ja se kaksi puolustavaa keskikenttämiestä sen niin kuin määrällä. Bailey ja Baa pelaavat hyvin yhteen. Bailey pudottaa taakse Davda Baasta ja näkee, että hän pelaa hyvin paljon tuollaisena vedettynä kärkenä. Tulee hakemaan mielellään palloa alempaa ja nousee sitten Seppälän tueksi kärkeen. Nyt Janne Suutari pallon perään. Vastassa on Iiro Aalto, josta pallo yli rajolta KPV:n rajaheitto. Erfan Zeneli, Ridvanin pikkuveli, näkee tilanteen toisia. Nyt siellä on kaksi palloa kentällä, joten pilli soi ja homma otetaan uudestaan. Avustavat tuomarit tänään Heikki Virtanen ja Vesa Toivola. Tämän tilanteen KPV hukkaa.
Lampi. Aika ylhäältä KPV ottaa kuitenkin, että estää klubin pelaamisen. Ja se, että siellä on jo aukkoja, että klubi ei pysty nyt tulee, kun Kaasi tulee vastaan sieltä, niin pikkasen löytyy tilaa. Mutta muuten tosi hyvin peitti. Petri Piispanen toppaa hieman Farid Gazia. Jaloille HJK on vapaa potkuu. Ensimmäinen vartti on täynnä ja Töölön jalkapallostadionilla. Suomen Cupin loppuottelu vuosimallia 2006 edelleen lukemissa 0-0. Sebastian Sorsa, joka yleensä jakelee erittäin hyviä keskityksiä oikealta, nyt jää hieman puolittaiseksi. Lampi tulee mukaan ja tästä HJK:lle sille ottelun toinen kulmapotku. Näyttää siltä, että tuolla todennäköisesti peili ei niin kauheasti sit kuitenkaan puolustustyössä auta ypyä ja tuntuu siltä, että klubi löytää tuolta oikealta puolelta. Nimenomaan Sorsa ajaa sisään, Lampi tekee tämmöisen taustakierron, niin se on tällä hetkellä ollut vaarallisena. Sorsa antaa kulmapotkun. Hyvä liike palloa kohti, Gazi kurottaa, mutta ei saa kunnon osumaan palloon, se nousee päätykatsomoon. Maalipotku KPV. Hyvin siinä klubikin nousee. Siinä on kuitenkin Kaasi, Halsti, Marjamaa, Savolainen. Erittäin hyviä pääpelaajia ja siinä kun tehdään screenia toiselle, niin tulee tilanteen. Ja siinä Keith Armstrong, joka pelaajana oli kahdesti Cupin finaalissa mukana. Molemmat nuopelit päättyivät tappioon, mutta valmentajana siis kaksi Suomen Cupin voittoa, aivan kuten lähetyksemme asiantuntijallakin. Björgren. Aika räväkkä otteinen maalimahti. Tieto kertoo, että torjuntatöiden seurauksena kahdesti tämän kauden aikana mies on saanut aivotärähdyksen siinä etualalla. KPV pipo tiukasti päässä, Harri Kevari, joka opisto-upseerin kuuluvalla äänellä komentaa joukkojaan. Korr purkaa tämän, Bailey. Ypyä. Pitkään Kokkolassa pelannut. Taitaa olla Juha Reinin luokkakavereita jo poika vuosilta tuo vasen pakki numero 23. Sorsa. Ypyä katkaisee. HJK:n rajaheitto. Lampi nousee mielellään mukaan laidaltaan hyökkäyksiin niin tälläkin kertaa, mutta nyt sitten on laita auki. KPV ei pysty kuitenkaan nopeasti kääntämään ylöspäin. Chad Botha viime kaudella vielä Turun FC Interin riveissä siirtyy täksi kaudeksi Kokkolaan. Myös velipoika Ryan, tuttu mies Suomen jalkapallokentiltä, Reini. Hyvin väliin, tämä on paitsi jo siinä. Janne Suutari kärkkyi kyllä tilannetta, mutta oli hieman liian innokas tilanteessa ja näin ajautui paitsi jo asema. Siinä näki Juha Reinin kyllä tuota niin hyvä pelisilmä, kokemus tuli. Hän on antanut muutaman kerran erittäin hyviä syöttöjä, mutta nämä nuoret kaverit on liian innokkaasti lähteneet sinne paitsi jo tilanteisiin, mutta että rauhallisesti ihan Juha tässä on pelannut. Tuomas Aho, joka kasvoi pelimiehiksi Myllykoskella. Ja toden totta, Suomen Cupin finaalissa 2004, silloin Jypan riveissä teki voittomaalin. Erittäin hyvin katkaisee Myntti, joka on pelannut urallaan myös kärkimiehenä Veikkausliigassakin sekä Fafjaron että FC Hämeenlinnan riveissä. Ville Valleen. Kaikki pelit Veikkausliigassa tällä kaudella HJK:n maalilla. Ja kiitokseksi siitä hyvän kauden jälkeen mies solmi hiljan uuden kahden vuoden sopimuksen. Minkälaisia sopimuksia sitten kirjoittelee KPV:n kymppi Davda Ba? Aika näyttää, kiinnostusta riittää. Erittäin hyvin liikkuu, taitava, teknisesti hyvä. Ja nimenomaan aina pelattavissa tossa, että tosi hyvin aloittanut. Tuli viime kaudeksi Kokkolaan, teki silloin 16 ykkösen maalia. Tieto kertoo, että Kokkolassa paikallinen ravintoloitsija on innokas jalkapallomies ja hän omaa yhteydet nimenomaan Afrikkaan Gambiaan ja hänen kauttaan näitä miehiä on löytynyt. Davda Ba
ja Pako Kornyksi avauksessa. Dempa Savage-niminen kaveri, nuorten maajoukkueen pelaaja, on myös tällä kaudella ollut KPV-riveissä, mutta hän on ollut nuorten maajoukkueen matkalla eikä koskaan sieltä takaisin ehtinyt. Joo, tiettävästi oli Egyptissä ja piti pelata vaan tuota niin alle 20, mutta sitten vissiin valittiin 23 nyt jossain siellä. Reissun päällä. Reissun päällä, joo. Arttu Seppälä, 19-vuotias nuori mies, kärkkyy kyllä kovasti tuossa aivan linjan lomassa, linjan takana. Ja sen kerran, kun homma natsaa niin, että avustava lippu ei löydy, niin se voi olla. Joo, siinä aika hyvin Kevari on kuitenkin sanonut Seppälälle, että hän häiritsee noita toppareiden pelaamista, mutta sen jälkeen voi jäädä keskittymään lähinnä target-pelaajaksi ja sitä kautta Kokkola voi pelata nopeita hyökkäyksiä. Arttu Seppälä, ikää siis vain 19 vuotta. Tässä Antero Nymanin muistopalkinto, joka tänään kohoaa korkeuksiin voittaneen joukkueen kapteenin käsissä. Alkuminuutit. Ensimmäisen puoliajan 20 minuuttia ovat kertoneet siitä, että ei tämä homma etukäteen ja ainakaan käytännössä kentällä mitenkään selvältä vaikuta. Ei, KPV on liikuttanut palloa paremmin ja nopeammin ja täällä esimerkiksi puolen vaihdot tuolta vasemmalta tänne Reinille ovat onnistuneet monta kertaa hyvin. Puolustuspelissä nimenomaan klubi ei ole löytänyt aukkoja tuossa keskustassa. Reini. 23 maaottelua ja komea ura ammattilaisena sekä Belgiassa, jossa hän voitti sekä liigan että kapin jenkiriveissä ja pelasi myös pitkään Hollannin Alkmaarissa, tai pelasi sen, minkä jalkavammoiltaan pystyi. Nilkat ja polvet ovat olleet kovilla, mutta pelimies hän on. Erittäin hyvin Myntti on tässä todella katkonut ja Mynttihän pelasi kauden alussa muutaman kerran tuota kärkimiehenä ja silloin KPV pelasi tämmöistä pitkää palloa, mutta nyt kun hän siirtynyt toppariksi ja muuten, niin Kokkola on muuttanut tätä pelityyliä. Zeneli. Läpipurto pelaaja tällä kaudella, Janne Suutari, joka pelasi hyvät pelit niin TPS kuin Mariehamn ja IFK:takin vastaan, eli liigajoukkueita vastaan. On siinä edessä ja kurinalaiselta vaikuttaa KPV-puolustuspeli kaiken kaikkiaan. Joo, erittäin hyvin. Tuossa Antti Pohja klubin noista kärjistä oikeastaan semmoisena kärjen takana olevana alkanut liikkumaan enemmän, mutta hänellä ei ole pystytty pelaamaan, koska nimenomaan Poota ja Pispanen pelaa, voittaa erittäin hyvin noin edessä olevat tila. Timo Marjamaa kantaa tänään HJK:n kapteenin nauhaa, kun vakiokapteeni Mika Nurmela on siis varoitustilin täyttymisen vuoksi sivussa tästä pelistä. Jälleen hyvin katkoon Bota kääntää myös pelin nopeasti. Seppälä, voittomaali siis TPS vastaan ja tämäkin on niukasti, mutta kuitenkin paitsi. Joo, liian kauan piti palloa. Olisi pitänyt heti siirtää laitaan. Silloin ei Veili olisi ollut siellä. Vai oliko se Pahe? Ei ole ollut siellä paitsiossa. Arttu Seppälä, 7 kapin maalin mies. Ja todellakin, kuten alussa näimme, voittomaali TPS vastaan. Lampi. Aalto. Valmentaja Keith Armstrongin luottomies jo aikanaan FC Hakan paidassa. Hyvin puolustaa Bailey ja KPV pääsee katkoon. Suutari. Reini. Hieman levittelee käsiään, että mihin pelaa Piispanen. Tällä kertaa kuitenkin osoitteet on syöttö. Aika paljon myös Janne Suutari täältä oikealta laidalta leikkaa keskelle. Tässäkin tilanteessa hän oli se, jota pitkällä avauksella tavoiteltiin. Joo, näyttää siltä, että nimenomaan suunnitelma olisi se, että laidoista tultaisiin keskelle ja silloin pahottaa sen, niin sen takana olevan pallon ja sitten Reini pääsisi nouseen täältä oikealta. Aika monta kertaa tullutkin jo. Juha Reini, joka tässä puolustaa Ervan Zeneliä, pelasi viimeisen maaottelunsa keväällä 2004. Nyt on Reinillä kiire, kun aalto nousee. Liukutaklaus menee ohi, mutta KPV saa pallon. Hukatakseen sen sitten uudestaan. Taaksepäin Savolainen, jolla on hyvä pyssy. Oli siinä jo latailemassa, mutta laukaus jäi juuppumaan Bailey.
Seppälä pystyyn. Tähän ehtii kuitenkin Tuomas Aho häntä ennen ja Aho alaspäin Valleen. Pikkasen noissa KPV näissä vastahyökkäyksissä on ollut semmoisia ajoitusvirheitä, että niin syötöt ja juoksia eivät ole löytäneet toisiaan. Keith Hanson oli aikanaan muuten ensimmäinen ulkolaispelaaja, joka teki maalin Cupin finaalissa, silloin 6-9 riveissä, mutta tuosta maalista huolimatta ottelu päättyi tappioon. Valmentajana voittoja on siis tullut 2. Reini lähtee hyvin tilanteeseen mukaan ja Marja Maa, joka kyllä tuonkin tyyppisen pelin osaa, kaataa Reinin ja näin KPV:lle erikoistilanne. Kulmapotkuissa sen joukkueen vaarallisuus on jo nähty ja nyt päästään sitten näkemään, minkälaisia vapaapotkukikkoja löytyy. Chad Bothalla on hyvä vasemman jalan veto ja sellainen saattaisi nyt olla tarjolla. Reini ylhäällä, Myntti totta kai ylhäällä, pääpelivoimaa KPV:ltä löytyy. Hiipii myös siihen eteen ja matalana annetaan. Tällä kertaa sellaista vaihtoehtoa kokeiltiin. Joo, vähän näytti, että siinä olisi kuitenkin ollut semmoinen harjoiteltu kuvio, että Reini olisi mennyt tuonne taakse. Björgren tulee pitkälle ulos maaliltaan ja pelaa tässä tilanteessa varsin hyvin jalalla, vaikka maalipotkuja hänen ei näköjään annetakaan antaa. Joo, en tiedä mikä siinä on syynä, mutta että sanotaan, että hänen liikkumisessa on pikkasen tämmöistä, mutta eihän se maalipotku vaikuttaisi mitenkään, mutta hyvin tuli ainakin vastaan. Savolainen, jolta jäi Veikkausliigan päätöspeli pelaamatta. Silloin ei siis nähty veljeksiä kentällä vastakkain, silloin Vilillä oli varoitustili täynnä, mutta nyt mies on kentällä Ypyä. Hiukan kuumeinen flunssainen ennen Cupin finaalia, mutta toipui pelikuntoon. Aho pudottaa viereen Marjamaa. Erittäin hyvin tulee Myntti tähän ja katkaisee Baan. Suojaa hyvin isokokoinen pelaaja. Tosi hyvä, tosi hyvin suojaa kyllä. Pitkistä jaloista on hyötyä. Joo, ja nyt klubi vähän pelaa samalla lailla kuin Tamperetta vastaan, että yritetään tuosta keskustasta läpi. Ja tuolla on tosiaan noin kookkaita, hyviä pääpelaajia, hyviä jalalla, niin aika vaikea tilanne on. Kaasilla kyllä todella vaikeuttaa noita syöttöjä vastaan. Lampi. Pohja. Joka on yhdistetty viime päivien spekulaatioissa Tampere Unitediin, jonka riveissä hän aikanaan voitti Veikkausliigan maalipörssin vuonna 2004. Sen jälkeen Pohjan tie vei Keski-Euroopan kentille, mutta täksi kaudeksi hän palasi Veikkausliigaan ja nimenomaan HJK:n riveihin. Savolainen. Ja kovaa tuli Timo Marjamaa hetki sitten nurmen pintaan selälleen, mutta kovaluisena kaverina ei ollut moksiskaan ja homma jatkuu. Zeneli leikkaa keskelle, katsoo, hakee sitä tilaa. Sorsa hiipi sieltä taustalta ja älykkästi pelaa Hannu Ypyä tämän tilanteen. Joo, siinä on kyllä klubilla nyt se tilanne, että Kaasi tulee hirveän paljon vastaan sieltä, että tuolla alueella ei ole oikeastaan voimaa. Ja täältä kun tulee sitten ristisyötöt, niin ei sillä oikeastaan ketään ottamassa. Että Ypyä todella hyvin luki tämän pelin. Hänellä on ensimmäisen puolien aikana varsin mieluinen pelipaikka, sanoisin, kun tuolla vasempana pakkina pelaa, niin sahaa koko ajan ylös alas kokkolalaisyleisön nenän edessä. Kannustusta riittää niin nytkin, kun vastassa on Sorsa, joka pyrkii päätyrajalle, keskityskin lähtee, mutta sen purkaa puolustuksen avuksi tullut Petri Piispanen. Marjamaa. Avut ovat ehkä enemmän puolustussuuntaan. Aalto. Marjamaa. Ja juuri kun pääsin sanomasta, mies ampuu, mutta ampuu hehtaaripyssyllä maalin verran ohi. No, nyt pikkasen Kokkolan tuo keskikentän kakkospallojen puolustus oli huono tuossa. Pakokor jälleen maalipotkua antamassa.
KPV:hän vaihtoi kesken kauden valmentajaa. Steven Pollack, Rovaniemeltä tuttu pelimies aikanaan, sai lähteä. Harri Kevari tuli tilalle ja Kevari nimenomaan pudotti korin keskikentän pohjalta toppariksi ja se on ollut oiva veto. Sorsa. Savolainen. Myntti käyttää pitkää varttaan erittäin hyvin, mutta nyt on Seppälä aika yksinäinen ylhäällä. Baa, Reini nousee mielellään mukaan, niin nytkin. Piispanen. Siinä on ajatusta, mutta toteutus ei toimi. Joo, pikkasen todella hyvin. Siinä oli aukko kyllä laittaa. Että tuossa aika hyvin Savolainen ja tuota Marjamaa kyllä puolustaa nyt tuossa keskikentällä, mutta että siinä oli aukko, mutta Likkasen on syöty. Forza HJK kannattajiakin muutama kymmen on paikalla, mutta kyllä klubin kannattaja tässä ottelussa, vaikka periaatteessa joukkueen kotiareenalla pelataakin, ovat vähemmistönä. Pohjanmaalta on saapunut 500-600 henkeä. Muuten väkeä on kohtuullisen vähän. Se on harmi. Suomalaisjalkapalloyleisö eikä välttämättä aina oikein Palloliittokaan näytä tätä Suomen kappia arvostamaan. Hiukan huutolaispoikana kapp on pahimoillaan ollut. Nyt käy käsi kortti taskulla. Jouni Hietala taisi nostaa siinä kortin. Reini taisi olla. Juha Reini on varoitettu pelaaja. Hän katkaisee Erfan Zenelin etenemisen. Siitä kortti. Mutta se on pieni murhe, kun hän ei toista tähän peliin ota. Joka tapauksessa HJK:lle. Vaarallisen oloisesta paikasta. Vapaa potku. Siinä on paha aukko tuossa nytten. Muuria siirretään kyllä taaksepäin. No niin, nyt se täytettiin kuitenkin. Ja takana on suora vetohan siitä tulee tai kierteinen tuonne sisäänpäin. Zeneli. Ja juuri näin käy, pysähtyy ensimmäiseen mieheen, Aalto saa pallon taakse pohja, pääsee tälläämään, matala veto ja vielä pusku jatko, se maalivahti Janne Björgrenille. Pitkä ura takana, kohta 30 maalivahti pääosin ja käytännössä koko ura kuitenkin alemmilla sarjatasoilla. Ypyä. Kor. Myntti. Teki aikanaan teini poikana 4,5 vuoden sopimuksen Norjan pääsarjajoukkue Tromsan kanssa, mutta ei siellä oikein koskaan pystynyt murtautumaan pelaavaan kokoonpanoon. Niin, hänhän on pelannut aika paljon. Ymmärtääkseni Norjassakin kokeiltiin kärjessä. Kyllähän hän toppari on. Tietenkin viime vaiheessa että kannattaa nostaa hänen pääpelivoimansa ylös, mutta topparin paikalla on aika hyvä ja hänellä on vielä aikaa pelata vielä huipulla. 24-vuotias on Henri Myntti, siis sisäkenttä tosiaankin Suomen Cupin häviävä finaalisti vuonna 1982. Se on KPV:n ainut käynti ennen tätä iltapäivää Suomen Cupin loppuottelussa. Voittoja ei siis vielä ole. HJK:lla, kuten alussa näimme, on niitä kaikkiaan 8. FC Haka, Cupin menestyksekkäin joukkue 12 voitolla. Nyt tulee vaaran paikka, mutta hyvin Björgren irtoaa viivalta ja koppaa pallon. Nämä kyllä tää rististä kaukaa tai alhaalta tulevat nämä keskityspallot, niin ne on kyllä pikkasen liian vaikeita Gaasille. Ja toisaalta, kun siellä on Reini ja Myntti, niin on niitä aika vaikea päästä puskemaan. Eli miten pitäisi HJK enemmän tuolta Sorsan kautta tai Zenelin kautta enemmän laitaan, jotta ne tulisi sillä lailla, että hyökkäjät pääsisi niin puskemaan niihin. Nyt ne joutuu taaksepäin, tulee niin vaikeampaa. Ja silloin sinne ehdittisi myös alueelle. Aina pitää hyökkäyksellä olla vähintään 3 tuolla boksissa hyökkäjä pelaaja, jotta siitä olisi teho. Ja sitten vielä kakkospallo pitäisi ottaa. Kor pelaa tilanteen hyvin. Rajaheitto KPV:lle. Yleisömäärä, se on jo selvillä, 2450. Valitettavan pieni luku, se on pakko sanoa. Ja tästä ryhmästä lähes puolet pitkän matkan takaa Kokkolasta. Suomen Cupin finaaleiden ennätysyleisöhän on yli 14 000, mutta siitä on aikaa jo 4 vuosikymmentä, kun tuollaisiin lukuihin yllättää.
aika reipas taisi olla ottelu ja vuosi, jos oikein muistaa, 63. Seppälä. Valleen pallo kuitenkin ottaa, hieman kova oli Arttu Seppälän vasta 19-vuotiaan Lapualla varttuneen nuoren miehen kosketus palloon. Aalto. Daasi. Erittäin alhaalla. Kansainvälisesti menestynein pelaaja Juha Reinin ohella nyt kentällä olevista kavereista. Pelasi 3 vuotta Ranskan pääsarjassa Troyesin joukkueessa ja on edustanut kotimaataan Algeriaa myös Afrikan mestaruusturnauksessa. Kovan luokan pelimies. Joo, hän todennäköisesti on lukenut tätä peliä niin, että kun hänelle ei pystytä pelaamaan, hän lähtee itse hakemaan sitä. Ja kyllähän hän hyvin siinä syötteli ja haki heti paikkaa, mutta ei saanut takaisin sitä paikkaa. Hän puolestaan Pako Kor Abduli, etunimi kokonaisuudessa, mutta lempinimi Pako. Siinä kokemus vie kyllä nuoruutta. Juha Reini piti Erfan Zenelin aika tylysti käsivarren mitan päässä. Joo, Zeneli on kyllä, jos häntä käytetään enemmän, niin siinä voisi Juhalla olla pikkasen nimenomaan tämmöisissä juoksupalloissa vaikeuksia, mutta tossakin, niin kuin totesit, niin kokenut kaveri pikkasen esti sopivasti, että saa vapaari itselleen. Suutari koskee ohi pallosta, saako uuden tilaisuuden, ei saa, Vili Savolainen ja Aalto. Marjamaa siirtyi täksi kaudeksi Allianssin Rauniolta HJK:hon. Polvi vamma pilasi alkukauden, mutta on syksyn tullen päässyt täyteen vireeseen. Veli Lampi, oikea pakki numero 11. Veikkausliigan pelaajien äänestyksessä hänet arvioitiin liigan puolustuspelaajista parhaiten hyökkäyssuuntaan peliä pelaavaksi pakiksi. Se on aikamoinen arvostus, kun siinä asialla ovat kuitenkin kollegat kentältä. Joo, niin on varmaan joutunut vastustajat monta kertaa. Sorsa pelaa erittäin hyvin työllä. Hän tulee sisään hyvin, hän tuo palloa ja sitten Lampi tietää milloin lähtee. Nyt lähtee puolestaan Reini, suutari syöttö jää aavistuksen taakse. Piispanen tulee hyvin tukemaan hyökkäystä. Näki Seppälän liikkeen, mutta syöttö pysähtyi Baa. Daasi ohittaa yhden, mutta Kor tulee hyvin ja paikkaa tilanteen. Sorsa, pohja. Joka hänkin lähtee mielellään hieman alempaa. Sorsa laidalla ja nyt ollaan siellä kulmalipun tunnumassa. Nämä keskitykset ovat vaarallisia. Niitä pääsee Gaasi puskemaan, mutta ei saa aivan voimaa pallon taakse. Ei pääse pallon päälle ja näin pusku jää köykäiseksi. Joo, mutta sieltä tulee ne vaaralliset tilanteet kyllä täältä laidoilta ja klubi pitäisi niinku vaihdella molemmin puolin, mutta toisaalta niin Reini on kyllä pitänyt Zenelin aika hyvin. Seppälä hyvin pallon haltuun, pääsee myös kääntymään, mutta syöttö Davide Baalle oli heikko. Markus Halsti, ikäluokkansa ehkä lupaavi suomalaispelaaja, klubin toppari, katkaisee tämän. Sorsa, pienikokoinen väkkärä, nyt saa kuitenkin Ramon Bailey jalkansa väliin. Botta. Suutari. Hiekan tekemään tuollainen kulmikkaan oloinen raskas tekoinen kaveri, mutta jaksaa juosta. Baa. Haasti katkaisi. Savolainen. Suutari. Hyvin pystyy. Davide Baa. Vastassa on Iiro Aalto. Ja nyt sitten haastamaan Baa. Te tekee Baa. Ohittaa, pääsee päädystä läpi, mutta Aalto työntää hänet väkisin päätyrajalta ulos. Kulmapotku kuitenkin. Kuin hyvin hän yritti haastaa ihan tuolla viivalla. Tiesi, että pakki ei pysty ainakaan rappaamaan ja lähti todella hyvin. Hän uskaltaa haastaa ja hän pystyy haastamaan. Voisi kuvitella, että siinä on otteita, josta paikan päälle saapuneet Diugodenin tarkkailijatkin ovat tyytyväisiä. No, ihan varmasti. Ja tosiaan hän on aika hyvin jaellut tuossa peliä. Ja siinä Kor nousi tosi hyvin. Möntti ylhäällä. Jälleen erikoistilanne KPV:lle. Jälleen Chad Botha antamassa ja täällä odotellaan maalia.
erittäin hyvin sinne maalin edustalle, mutta jostakin Ville Valleen saa kurotettua kätensä väliin. Bailey, puolittainen veto, ja siellä on vielä Baa jatkamassa. Kaksi HJK-miestä otti tolpat, mutta Baa oli vapaana, ei osu kuitenkaan palloon. Ja näin 0-0 lukemissa jatketaan. Siinä aika hyvin suojataan kyllä myntin tulo. Siinä on kaksi KPV:n pelaajaa edessä. Ja näyttäisi vähän siltä, että HJK pelaisi paikkaa. Ja silloin on kyllä aika vaikea paikalta nousta hei ottamaan myntin pääpallot. Että ainakin tuossa olin katsovina, niin että ne otti paikalta. Ja siinä pääsi kaksi KPV:läistä. Tuli niin kuin muurina eteen ja sitten tulee myntti. Halsti. Aalto. Hyvin Zeneli pelaa Aallon kanssa yhteen. Tämä nousee. Tuleeko vielä laadukas keskitys? Kyllä tulee ja siinä Sorsa myös ehtii. Pohja vielä taustalta. Ypyä korjaa kuitenkin pallon. No taas oli vaarallinen, kun tuli laidasta se keskitys. Niin se on näille isoille pelaajillekin tai hyville pääpelaajille vaikeaa ottaa sitä. Ohjata se turvallisesti pois. Hyvä puolen vaihto. Piispanen. Petri Piispanen, joukkueen omia kasvatteja. 4 maalia ykkösessä tällä kaudella. KPV:llä tilanne on se, että Davide Ba oli paras maalintekijä 10 osumalla, mutta peräti 8 miestä teki 3 maalia tai enemmän, eli tehot jakautuivat aika mukavasti. Ja Sebastian Sorsa. Tässä vielä tuo HJK:n edellinen tilanne, johon Sebastian Sorsa kurottaa jalkansa väliin ja sen jälkeen Antti Pohja juoksee pallosta ohi. Näetkö kuinka vaikea oli Korin, joka on muuten aika varma pääpelaaja, niin kuinka vaikea oli panna sitä turvalliselle vesille? Aalto. Nyt keskitys kohti takatolppaa ja nyt on yksi HJK-pelaaja tekonurmen pinnassa päätään pidellen ilmeisesti. Siinä on päät kolahtaneet yhteen Erfan Zeneli on tämä mies, isoveli Ridvan, hänkin edusti aikanaan HJK:ta. Ihan mielenkiintoinen ensimmäinen puoliaika. Hetken kuluttua jo takana, runsaat 40 minuuttia pelattu. Ja Keith Armstrongin, Harri Kevarin joukot edelleen tasalukemissa 0-0. Tämä on 8. kerta, kun ykkösen joukkue on mukana Suomen Cupin loppuottelussa. Vain kerran kakkossarjatason joukkue on pystynyt Suomen Cupin voittoon. Se tapahtui vuonna 1997, kun FC Haka voitti silloin finaalissa Turun Palloseuran. Toki ennen tuota Cupin voittoa Haka oli jo varmistanut nousun Veikkausliigan seuraavaksi kaudeksi, mutta oli statukseltaan vielä ykkösen joukkue. Bailey tällä kertaa oikealla, siinä on myös Davide Ba, mutta pallon ottaa Marjama. Reinin laita auki ja sitä klubi pyrkii myös hyväksi käyttämään. Syöttö kuitenkin ehkä hieman yllättäen keskeen Gaasille. Lampi. Pelaa tyhjät pois. Pohja. Lampi tulee aina päätyyn asti. Tässä tätä hänen hyökkäysvoimansa. Keskityskin lähtee. Se purkaa Piispanen, mutta vain puolittain Sorsa. Näkee Seppälän nousun. Hyvin malttoi katsoa. Seppälä tuli aika hyvin kyllä koko KPV-joukkue puolustaa. Seppälä tuli tuolta ihan alhaalta tuolta mukaan tähän hyökkäykseen. Pallo lipsahtaa kentän rajojen ulkopuolelle. Rajaheitto KPV. Peli saa jatkua, vaikka Pohja ja Bailey törmäilevät toisiinsa. Vain minuutti lisäaikaa ottelun ensimmäisellä puoliajalla. Suuria katkoja ei ole ollut. Oikeastaan ainut oli tuo Erfan Zenelin pikku paikkailu. Pallo ohittaa Ypyän, sen ottaa Sorsa, haastaa. Menee vasemmalta ohi, pääseekö vetopaikkaan, antaa taakse. Sitä lähtee veto ja Björkreniltä hyvä torjunta.
suotta näitä torjuntakykyjä ole kehuttu. Joo, erittäin hyvin otti. Ja siinä oli kyllä väläytys siitä. Sorsa on paha kaveri tuolla oikealla puolella. Hyvin leikkasi myös Zeneli vasemmalta sisään. Tuli vetopaikka. Joo, toiseen aaltoon tuli todella hyvin. Painoksena siis Suomen Cupin voitto, joka tietysti on jo arvo sinällään. Tässä vielä tuo HJK:n edellinen tilanne. Ja Björkren, vaikka oli liikkeessä oikealle, pystyi heittäytymään maihin ja torjumaan. Tätä pohja ei tavoita. Suomen Cupin voitto tuo siis paikan Euroopan kentille. Cupin voittaja edustaa Suomea UEFA Cupissa ensi kaudella. Ja pankkitilikin kasvaa 25 000 eurolla voiton myötä. Jouni Hietala, ottelun erotuomari, puhaltaa ensimmäisen puoliajan päättyneeksi. Lukemat ne näette ruudussa. 0-0. Vaikka olosuhteet ovat haastavat ja yleisöä vähän, vai runsaat 2400, niin peli on ollut viihdyttävää. KPV on ottanut tällä omalla pelillään HJK:n hyökkäykseltä vauhdit pois. HJK ei ole pystynyt hyökkäyspeliä käyttämään hyödyksi. Muutama nopea hyökkäys, niin on kyllä torpedoitu sillä lailla, että tämä puolustuslinja on erittäin hyvä pääpelissä Kokkolalla. Ja sitten tämä keskikentän puolustuspeli oikein hyvä. Ja kun tuossa vielä Pah ja Peili puolustaa ja auttaa puolustustyössä, niin erittäin vaikea on tullut pelata. HJK pystyisi laitojen käyttä pelaamaan, koska silloin olisi vaikeampi näillä isoilla toppareilla ottaa niitä keskityspalloja. Niin, Janne Suutari, ensimmäisellä puolella KPV oli välillä jopa ylivoimainen. Oliko HJK:n esitys yllättävän kesy? Oli siinä mielessä yllätys meille, että odotimme, että HJK tulee ensimmäiset 15 minuuttia todella kovaa ja yritimme siihen panostaa itse. Ja näköjään se kannatti se panostus, koska se näytti se peli siltä, että me jopa hallittiinkin sitä sitten. Kuinka liukas tuo kenttä on, niin hankala? No ei se liukas ole, että kyllä siinä on sitä on lämmitetty ja suolattu, niin kyllä siinä pystyy pelata. Aika kovaa joudutte kuitenkin tekemään työtä. Riittääkö teillä puristus toiset 45 minuuttia? Uskon ihan täysin, että riittää. Tätä varten me ollaan koko vuosi reenattu. Ja varmasti riittää. Tsemppiä. Kaikki valmistaa Töölön jalkapallostadionilla Suomen Cupin loppuottelun toiseen puoliaikaan. 0-0 lukemista jatketaan. Ja nyt mennään suorassa lähetyksessä ratkaisuun asti. Sehän tässä ottelussa kaivetaan esiin vaikka väkisin ensin jatkoajan myötä, jos varsinainen peliaika on tasan. Ja jos ei sekään riitä, niin sitten otetaan käyttöön rangaistuspotkut. Suomen Cupin yli 50-vuotisessa historiassa vain kahdesti ollaan varsinaisella peliajalla jääty 0-0 lukemiin, joten eiköhän tässäkin niitä maaleja saada. Lampi, vaihtoja ei kumpikaan joukkue ole tehnyt. Näin Janne Suutari, joka vakuutteli, kuten kuulimme, että loppuun asti paukkuja riittää KPV:llä. KPV:llä, joka oli ykkösen eli toisen sarjaportaan yhdeksässä päättyneellä kaudella, jäi muuten silloin muun muassa HJK:n kakkosjoukkueen eli Klubi 04:n taakse. Mutta tämän ottelun perusteella varsin hyvää jalkapalloa myös ykkösessä pelataan, vai miten sinä? Erittäin hyvin on pelannut ja nimenomaan taktisesti pelaa hyvin. Ottaa vauhdin pois HJK:n pelistä. Hyökkäyspeli pikkasen on ollut sitä satumaista, mutta esimerkiksi nämä kokeneet Reini ja kumppanit ovat todella syttyneet tähän peliin.
puolustuskeskusta, Kor, Myntti, Reini ja kaksi piispanensa Potlanin hyvin pelaa. Aalto ehti tähän. Keskityspallo Reinin jalkojen kautta päädystä ulos. Heti alkuun ottelun toisen puoliajan ensimmäinen kulmapotku. Ja näin Forza HJK:n kannattajatkin saavat aiheen huutamiseen. Erfan Zeneli kulman antaa kohti takatolppaa. Sinne tulee Sebastian Sorsa, mutta ei tilanteeseen ehdi. Maalipotku. Siinä seurasin Gaasin liikkumista ja siinä Pah KPV:n kymppi niin yrittää ottaa sitä, mutta kuitenkin kun Gaasi lähti eteenpäin, Pah seurasi sitä ja sitten Gaasi olikin vapaa. Hän tuli äkkiä taakse ja siinä oli kyllä semmoinen tekopaikka, mutta kulmapotku antoi ollut hyvä. Ja jälleen Pakokor nämä maalipotkut antaa. Marjamaa nousee rajusti ja korkealle. Aalto, Baa. Marjamaa kuitenkin ottaa häneltä pallon ainakin hetkeksi. Ja lopulta peliväline raitapaidoille. Pohja. Seppälä. Suojaa, mutta syöttö on heikko. Sorsa pääsee ohi yhdestä, mutta ei enää toisesta. Chad Botha tuli hyvin Hannu Ypyä tukemaan, auttamaan. Veikkausliigassa ei vielä maalia tehtynä. Suomen Cupin kaikkien aikojen tilastosta hänen osaltaan en ihan sataa varma ole. Pakko tunnustaa. Sorsa. Kirkkonummella jalkapallo oppinsa saanut, mutta jo pitkään klubin junnossa. Kepäloi Gaasi, mutta Myntti lukee tilanteen oikein. Kakkospallo putoaa Zenelille. Lopulta Suutari puolustuksen apuna ja purkaa Halsti. Jakaa laitaan. Hyvin katkaisee kuitenkin Ypyä. Baa hieman tuollaisella koikkelehtivalla askelluksella näkee erittäin hyvin Arttu Seppälän ja nyt on nuorella miehellä tilaa. Edessä tuli kuitenkin sitten jo Tuomas Aho, Bailey mukana. Seppälä haastaa, mutta pysähtyy Savolaiseen. Jatkaa kuitenkin taistelua Reini. Peliura on jäljellä vielä kolmisen varttia, jos ei jatkoajalla mennä. Juha Reini on todennut, että tämän pelin jälkeen homma on paketissa. Pohja. Ypyä ehtii kuitenkin eteen. Pohja, Gaasi. Tämän kaksikon yhteistyö toimii nyt. Hyvin tulee myös Sorsa taustalta. Ja siinä on Pohjan paikka, kun Piispanen sutii pallosta ohi, mutta aivan Antti Pohja ei ehdi tilanteeseen reagoida. Siinä Piispanen todella hyvin täytti. Myntti vietiin pois sieltä alueelta ja erittäin hyvin Pohja ja Gaasi tekivät yhteistyön ja siellä oli Pohjalla todella hyvä paikka, mutta Piispanen seurasi keskikentältä hyvin. Ja sen verran häiritsi, että vaikkei pallon osunutkaan, että ei myöskään Pohja sitä saanut. Lampi. Hänkin kiinnostaa ulkomaisia seuroja, on käynytkin näytillä useammassa. Savolainen Marjamaa pudottaa taakse. Olisi voinut jopa kääntyä ottaa pallon mukaansa, mutta haki Pohjaa. Nyt pitkä pystyyn Seppälä. Kantti kestää tilanteessa. Valleenin purku oli luvattoman heikko, mutta tästäkin HJK selviää. HJK on pikkasen kyllä nopeuttanut nyt peliä. Nyt tulee vähän sitä Suutarin pelkäämää tuota, niin prässiä tuolta, että nyt liikutaan enemmän ja liikutaan paremmin. Käytetään laitoja. Ypyä. Fysioterapeutti siviiliammatiltaan, vai nämä ulkomaanavut ja Henri Myntti KPV-joukkueessa ovat täyspäiväisiä jalkapalloilijoita. Mulla löytyy joku opiskelua tai muuta työtä. Bailey, New Yorkin mies, rakenteli itselleen vetopaikkaa, ampuikin suoraan päin puolustajaa.
Zeneli väliin, että hän ehtii kuitenkin ypyä. Siinä Peili toi todella hyvin pallon, mutta Suutari lähti liian aikaisin sinne hakemaan paikkaa sieltä. Pikkasen odottanut, niin Peili olisi pystynyt syöttämään sinne linjan taakse. Eli tuollaisessa peliluvussa, ajoituksessa, siinäkö sitä parannettavaa löytyy? No nimenomaan KPV-hyökkäyspelissä oli jo ensimmäisellä puolella muutaman kerran todella hyvä mahdollisuus, mutta nämä nuoret kaverit luki pikkasen vääristä peliä ja syötäjien oli erittäin vaikea antaa sen. Et näette siltä, että HJK pyrkii koko ajan myös nostamaan pelin tempua, ottaa ylempää kiinni. Syöttöpeli toimii ehkä räväkäminen. Näin alkaa KPV:llä olla hieman kiire tilanteissa tässäkin, vaikka Gazin pusku ei ole ihan paras mahdollinen. Joo, KPV nimenomaan pyrkii tällä pallon pitämisellä ja estämään tämän HJK:n nopean tempon pelin. Ja niin kuin Suutari sanoi tuossa haastattelussa, onnistuttiin yllättävän hyvin, mutta nyt on Keke antanut kyllä semmoiset lääkkeet, että nyt aletaan juoksemaan tai sit tulee vaihtoja ja ihan selvästi niin askel on ripeytynyt, pallo liikkuu nopeammin, haetaan paikkaa paremmin. Harri Kevarilla ei pääsarjatasoltaan valmennuskokemusta ole. Närpiö Kraftia, Pohjanmaan joukkue, että hän on ykkösessä valmentanut ennen tätä pestiä ja myös Vaasan palloseuran junnoja. Hän ymmärtääkseni ja on siis siviiliammatiltaan sotilas. Komentoäänen luulisi ainakin olevan riittävän kuuluva. Ja strategiat varmaan on hallussa. Poikkitieteilijä valmentajana on ollut myös valmennustehtävissä uskottajalla pesäpallon puolella Vaasan Mailainen valmennusryhmässä. Osin taisi olla kuntopuolella enemmänkin, mutta sellaistakin ennakkoluulottomuutta löytyy. Kyllä ainakin tässä KPV tässä puolustuspelissä erittäin hyvin organisoitu ja pelaajat on varmasti noudattanut se, mitä Kevari on sanonut. Ensimmäisellä puolella klubilla suuria vaikeuksia nimenomaan keskikentän ylittämisen. Tai keskikenttä liikkuu tosi hyvin ja peitti KPV. Myntti, jonka mieli palaa edelleen suurempiin ympyröihin. Hän kertoi, että jonkinlaisia ulkomaan virityksiäkin on. Suomen Cupin voittajana olisi ehkä helpompi lähteä maailmalle, jos kutsu käy. Ja siellähän Myntti tosiaankin on käynyt ja kokeilemassa. Nyt tulee Baa, mutta tällä kertaa ensikosketuspalloon on huono. Kor. Piispanen. Marja Maa kovaa tilanteeseen. Pallo HJK:lle pohjaan. Savolainen. Yksi niistä HJK-pelaajista, joka oli voittamassa Suomen Cupia jo vuonna 2003. Silloin klubi voitti edellisen kerran. Se oli seurahistorian 8. Suomen Cupin voitto ja nyt on 9. hakusessa. KPV:llä siis edelleen ensimmäinen. Zeneli hyvin haastaa. Vastassa on Suutari. Aalto. Keskitys pysähtyy Reiniin. Nyt HJK vie peliä. Ja oikeastaan koko KPV:n vihreän asujen ryhmitys valuu aika alas. No ei pysty pitämään palloa nyt sillä lailla ensimmäisellä puolella. HJK voittaa lähinnä kaikki pallot. Ja ainoa mikä tässä nyt on, niin syöttötyöskentely molemmilla joukkueilla on ollut aika ontuvaa. Ja justiin tämmöisissä syötöissä, joissa yritetään linjat ohittaa, niin ne ei ollut oikein hyviä. Sebastian Sorsa, joka siinä pitkään oli puhuissa, erinomainen syöttöjen antaja. Liigakauden aikana 5 maalin johtanutta syöttöä, keskityksiä lähinnä, ja jo viime vuonna Juho Mäkelä, joka voitti komeasti maalipörssin liigassa, pääsi nauttimaan Sorsan tarjoilusta. Ensimmäisellä puolella oikeastaan ainoastaan sitä kautta tuli HJK:n vaarallisia tilanteita. Erittäin hyvin, hyvä pallo, sähäkkäkaveri. Reini, Baa, nyt lähtee Reini nousuun, saa pallon takaisin, ykkösellä jatko vielä viereen, saa siihenkin paikan! Hyvin rakennettu hyökkäys KPV:ltä. 4-5. Yhden kosketuksen syöttöä perään. Vain laukaus jäi uupumaan. Ja siinäkö se kokkolalaisyleisö innostuu? Pitkästä aikaa. Pitkä heitto on tehnyt tällä ykkösessä kulon maalejakin näistä heidon jälkitilanteista. Nyt Marja Maa purkaa pohja. Kor.
ehtiikö hypyä tähän. Kyllä ehtii, pystyy pitämään pallon vielä kentällä. Bailey, mutta vahvasti tulee veli Lampi. Marjamaa näkee Lammen nousun, mutta syöttö jälleen heille. Joo, yritti ulkosyrjällä nostaa sen sinne. Erittäin vaikea tuota syöttö, mutta hyvin Lampi lähti kyllä nousee ja siinä on hyvä kuvio tänne. Aikamoinen velikulta näyttää tämä Janne Björgren olevan. 29 vuotta on miehellä jo ikää ja kokemusta alemmilta sarjapolttajilta sen myötä runsaimmiton. Seppälä. Yksi yhtä vastaan tilanne. Aho vastassa. Ajatusta Baakin haisteli tuon tilanteen, mutta ei kantapaa syöttö osunut aivan kohdalle. Reini pelaa maltilla. Kyllä kaikesta näkee, että kokemusta kovista peleistä on. Joo, kerta kaikkia. Tiukassa paikassa. Ensimmäinen puolikin muutama todella hyvä odotus ja sitten syöttö lähti. Juha Reini, cup-mestari Belgiasta tosiaankin. Genkin riveistä ja voitti siellä myös Belgian liigan. Huolestunut on Keith Armstrongin ilme ja syystäkin. Tuplaa HJK tavoitteli. Veikkausliigakausi päättyi tällä areenalla. Aika kylmästi Tampere United vei sarjapisteet 3-0 voitolla ja sitä myötä Suomen mestaruuden. Ja nyt tuo toinenkin puolikas tuplasta on uhattanut, kun Davra Baa nousee, mutta nopeus ei tässä tilanteessa riitä. Gaasi. Aalto. Tavoitellaan Antero Nymanin nimeä kantavaa voittopystiä. Vielä on auki. Vaikka toistakin puoliaikaa on hetken kuluttua pelattu jo 15 minuuttia. Baileyllä on erinomainen tekniikka. Pallokosketus hyvä. Lampi. Haaste. Toipunut hyvin käsivammastaan. Tosin rikkonainen kausi hänellä. Pohja pääsee kääntymään. Pudottaa taakse Marjamaa. Zeneli. Nyt klubi liikuttaa kyllä hei palloa nopeammin ja pystyy ohittamaan tämän KPV:n keskikentän tuosta aika helposti. Maa suojaa jälleen hyvin. Marjamaa haastaa. Rajaheitto KPV:lle. Suutari. Reini ehtii avustavaa tarkkana, katsoo aivan vierestä, pallo pysyy pelattavana. Reini. Taitoa riittää, kylmäpäisyyttä, Baa. Hänen ratkaisunsa vastassa on Aalto. Baa pyrkii ohi, hankkii kuulla potku. No, tässä hyökkäyspelissä kyllä aika Seppälä aika yksinäinen tuolla, että nämä erikoistilanteet on kyllä sellaisia, joissa KPV voi rankassa. Se on nyt ihan tuosta Botan niin potkutekniikasta kiinni, että kuinka hyvin ne sieltä tulee. Chad Botan, eteläafrikkalainen syntyjään, käy jo Suomessa viihtynyt pelimies. Molemmat topparit ylhäällä. Siellä on myös Reini. Siinä Myntti ja Reini rangaistuspilkun kohdalla, mutta tällä kertaa kulma jää hieman matalaksi. Epäonnistui, joo. Siellä nimenomaan. Siinä tehdään screeniä ihan selvästi, mutta Pohjanen ei keskittynyt riittävästi tuohon. Pallo säilyy kuitenkin KPV:llä. Reini antaa rajaheiton. Haki Seppälää alueelta. Piispanen. Botta. Ja Kebelin ajaa sentään. Se ei onnistunut. Uti potku käytännössä, vaikka tekniikkaa miehellä kyllä riittää. Ypyä. Hieman suoraviivaisempaa toimintaa. Halsti nousee korkeammalle, mutta Suutari pelaa pallon KPV:lle. Baa. Reinin nousu.
Ja kun ensimmäinen yritys ei onnistunut, niin Reini tavallaan ajautui paitsi jo asemaan. Hyvin Reini nousee kyllä tuonne ylös. Ja tuota, toisaalta se tarkoittaa sitä, että Zenelin on seurattava häntä ja silloin hän on pois tuolta hyökkäyspäästä. Tuomas Aho oli kokeilemassa myös ulkomaan kentillä Tanskassa, mutta ainakaan ensi yrittämällä ura ei siellä auennut. Gaasi. Hyvin pallo haltuun. Mutta kolme miestä oli hänellekin liikaa. Hieman huolimaton on siinä Davdabaan syöttö. Bailey kuitenkin taisteli pallon vihreille. Tästä HJK raja heitto. Bailey Paa tosi hyvin pitävä pienessä tilassa. Oravainen on tulossa tuonne Zenelin tilalle vasemmalla ja varmasti suoraviivoisuutta tulee enemmän ja ehkä keskityksiä lähtee vasurilla enemmän. Peti Oravainen, ikää 23 vuotta, mutta kokemusta miehellä jo on. On pitkään ollut ryhmässä mukana. Hyvä laitapelaaja, nyt tulee Gaasi, puskee ja siinä on pallo maalissa. Gaasi ollut aika pimenossakin hetkittäin. Eletön maali, pusku taka alanurkkaan, juuri sinne minne pitääkin. Toinen maali Suomen kappiin ja näin HJK saa juhlittavaa ja tarjoilijana nähdäkseni Sebastian Sors. Erittäin hyvä taas. Lähti täältä oikealta puolella ja Gaasin loistava tuota pusku sinne. Vähän ohjas sillä lailla ja Björgrenillä ei ollut siihen mitään mahdollisuutta. Kyllä Sorsilla pallon pohja, tekee kierron, vetää pakin hyvä, mukanaan. Joo. Ja loistava pusku. Siinä ei Henri Myntti voinut mitään, jäi kakkoseksi. Jäi hyvin haki tuosta edestä. Erinomainen keskitys ja tulee täältä kuitenkin aika läheltä. Taustakierto pohjalla erinomainen. Vei ypyään pois, ei pystynyt peittämään sitä keskitystä ja on tosi hyvä. Siinä kaksi pientä osa-aluetta toimi loistavasti. Tuo pohjan kierto, taustakierto tavallaan avasi, niin kuin sanoit, tuo keskitysmahdollisuuden. Se oli millin tarkka ja maailmanluokan viimeistely alanurkkaan. Björgren ei mitään voinut ja näin. HJK pienen askeleen lähempänä seurahistorian 9. Suomen Cupin voittoa, mutta varataan KPV:lle vielä mahdollisuus. Se on osoittanut, että parhaimmillaan joukkue on vaarallinen ja kun tänne asti on tultu, 7. peli jo ja pitkä matka Pohjanmaalta, niin tuskin joukkue tässä vaiheessa vielä pyyhettä kehää heittää päinvastoin. Joo, eikä kuitenkaan varmasti muuta tätä pelisysteemiä mitenkään, koska tuota, niin tässä on vielä aika paljon. Jos avaa tota omaa pelaamista, niin silloin klubi pystyy kyllä paremmin iskemään siihen, että edelleenkin aika tehotonta tuo hyökkäyspeli KPV:llä on, mutta erikoistilanteet on ollut kaikki vaarallisia. Ja jälleen sellaista rakenneltiin. Nyt Henri Myntti jäi hiukan kuin betoni jaloin seisomaan, ei oikein tuohon Chad Bothan keskitykseen päässyt tai vapaapotkuun päässyt. Tässä vielä tuo kierto, keskitys, pusku. Loistava oli pusku ja sinne tosiaan maalivahti Björkren ihan oikein peitti sen etukulman, koska tuota etukulmasta ei saa mennä, mutta Gaasi ohjasi sen sinne taakse. Oikeastaan siinä oli semmoinen pieni kosketus vaan, jolla ohjattiin se pallo sisään. Mutta siinä Sorsa erinomaisesti ajoi ja nimenomaan ypyään oli pakko ottaa Antti Pohjan. Lampi. Viin puolen vaihtoja näin. Iiro Aalolla on pieni mahdollisuus edetä. Tuo jo suunnitteilla ollut vaihto muuten vedettiin tässä kohtaa takaisin, kun HJK juuri kun Oravainen oli kentälle tulossa, pystyi johtomaalin tekoon, niin näin siltä osin suunnitelmat menivät uusiksi. Samanlaisen pysty tuikkaus, sen korjaa Kor. Joo, siinä olisi todella lisää voimaa nimenomaan tuonne laitaan. Oravainen suoraviiva sitten tuonne palloon, mutta nyt ei kannata sillä lailla vaihtaa, koska nyt katsotaan, ettei tule loukkaantumisia. Ja tuota, ettei tuota, jos tarvitaan keskikentällä esimerkiksi lisää voimaa. Hypyä, Baa.
pieni jatko Beilille, mutta se menee liiaksi eteen. HJK pääsee väliin ja sitten pääsee väliin puolestaan Ypyä. Nyt menee pallo kuin flipperissä joukkueelta joukkueelle. Savolainen saa Koivilleen, mutta Kömpi ylös ja pelikin jatkuu. Aalto katsoo, keskittää, matala, pomppiva, ilkeä, Gaasi, mutta Korr katkaisee hyvin ja ottelun hyvin tuominut Jouni Hietala näyttää, että ei muuta kuin antaa homma jatkoa. Pohja taustalta, se oli kyllä siinä ja tässä, oliko paitsi jo asemassa, nousi taustalta, mutta toisaalta tuikkasi ohi, joten pulinat pois. Ja toista kertaa nimi kirjoihin varoitettu pelaaja KPV:n Chad Botha. Tämän kuvan perusteella ei ollut paitsi jo. Gaasi oli paitsi jo asemassa, mutta ei osallistunut peliin. Pohja nousi kaukaa taustalta. Lippu nousi, mutta ehkä jossiteltavaa jäi vähemmän kuin Kärkkäri suuntautui ja tolpan väärälle puolelle. Seppälä on tilanteessa, mutta ei saanut mukaansa Hausti viimeisenä miehenä. Purkaa ja sitten on Gaasin vuoro. Vastassa on kuitenkin 4-5 vihreä paitaa ja niinpä taustalta otetaan mukaan pohja. Lampi. Nuoria miehiä HJK:n riveissä paljon. Sorsa, Lampi, Savolainen. Siinä kolme miestä perä. Savolainen. Velipoika juhli siis viikko sitten Suomen mestaruutta Tampere Unitedin riveissä. Ja nyt on, jos nämä lukemat säilyvät, perheeseen tulossa toinen kannu ihaltavaksi. Klubin peli on avautunut sen takia, että molemmat laidat käytetään paremmin hyväksi. Pakit on noussut, Seneli ja Sorsa tekevät tilaa. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että Kokkolan puolustus joutuu niin kuin leventämään sitä omaa puolustusta. Ei ole enää niin ahdasta siellä keskelläkään pelata. Reini sai kolhun, jää keskiviivan tuntumaan. Yksi mies puolustuksesta on KPV:llä poissa. Hyvä kääntö Sorsalta. Pääseekö vetopaikkaan? Ampuuko itse vai antaako pienen viereen? Hänet kaadetaan selästä työntäen nurin katajana Bota. Ja näin HJK:lle vapaa potku. Näette myös Juha Reinin ontuvan kentällä. Polvivammat, akillesvammat ovat riivanneet häntä läpi uran. Ja olisi aika kohtalon ivaa, jos vielä sitten päätöspelikin päättyisi nilkkavammaan. Nyt mies kuitenkin ottaa oman paikkansa tuolla puolustusryhmityksessä. Hyvä paikka Gaasilla vetää tuosta vasurilla kyllä kierteinen. Että siinä on kyllä vasurin paikka. Tiiro Aalto siinä näyttää toinen, myös toinen vaihtoehto. Joo. Aallollakin hyvä vasemman jalan veto. Vaihtoehtoja on. Kolmas sitten oikeajalkainen Erfan Zeneli, mutta tuskin siihen päädytään. Eli Savolainen on siinä muurin vasemmassa reunassa. Ja Zenelillä voisi olla tuo oikea etu, ylänurkka ei, vaan Gaasi vetää sinne, tavoittelee kierteinen vasemmalla, mutta metrin puolitoista yli maali. Se oli kyllä Jörgen meni tonne ampujasta niin kuin oikealle puolen, että aika pienestä kulmasta yritti. Toisaalta niin tämä vasen puoli oli ihan vapaa, että ihan Zeneli tai Gaasi, kumpi tahansa olisi voinut sinne nostaa. Farid Gaasi, algerialainen 32-vuotias kokenut pelimies, hän on solminut HJK kanssa sopimuksen myös ensi kaudeksi. Oli kyllä aika iso kala, kun hän verkkoon tarttui näihin ympyröihin. Ja ensi kaudellahan sitten Gaasia ja kumppaneita odottavat joka tapauksessa UEFA Cupin pelit riippumatta tämän ottelun lopputuloksesta. KPV tarvitsee voiton päästäkseen Euroopan kentille. Ja nyt se tarvitsee tästä vaikkapa tasoituksen, kun Daudaba karkaa puolittain, mutta ajautuu pieneen kulmaan. Haastaa, hukkaa pallon, kulmapotku kuitenkin. Jos jonkun puutteen miehen pelissä löytää, niin hieman verkkainen hän on just liikkeessä. Just näin. Se on, että nopeutta jos sillä, että askel on aika painava kyllä. Siinä ei päässyt niinku tulla läpi, vaikka oli selvästi jo edessä siinä. Oliko se Halsti vai kuka siinä oli?
ja äkkis kyllä haasti ja tuosta kun sitten hieman vielä jatkaa ajatuskulkua, niin ehkä siinä on myös sitten se syy, miksi Gambian maajoukkue pelaa tällä hetkellä Suomen ykkösessä, eikä kirkkaammilla areenoilla. Pallo käy ilmassa päätyrajan ulkopuolella ja näin maalipotku. Ja tuo kaikki ottamatta mitään pois Davdabalta, kyllä hän taitava pelimies joka tapauksessa on ja maalinteon taitonsa on KPV:n paidassa osoittanut. Viime vuonna 16 maalia ykkösessä, tälläkin kaudella 10. Joo, siinä varmasti jos olisi ollut keskemmällä, hän olisi pystynyt käyttämään tätä taitoa hyväksi haastamalla. Yksi erittäin hyvin peitettiin, halsti peitti hänen etenemisensä ja eliminoitu. Kova mies oli vastassakin, jossa Veli Lampi arvioitiin hyökkäyssuuntaan Veikkausliigan parhaiten peliä rakentavaksi pakiksi, niin kanssapelaajat sitten pitivät HJK Markus Halstia liigan parhaina puolustuspelaajana, joten kova oli ohitettava, nopeasti pelaa HJK, Sorsa, kaksi miestä ryntää kohti maalia, siellä ovat Gaasi ja Pohja, mutta Jouni Hietala pistää kuitenkin pelin poikki ja homma otetaan uudestaan. Joo, siinä oli, ei varmasti olisi muuten pistänyt poikki, mutta rajamies oli pyytänyt vaihtoa ja siellä oli kaksi Kokkolan kaveria tulossa, että se oli syy siihen. Ja nämä kaksi Kokkolan kaveria olevat 18, Niko Kalliokoski ja 22, nuori 18-vuotias, mielenkiintoinen kaveri Joonas Pennanen, joka on käynyt jo näyttämässä kykyjään muun muassa AZ Alkmaarin riveissä Hollannissa. Ja samalla Juha Reini otettiin vaihtoon ja se voi olla, että yksi hieno maajoukkue pelaajan ura on sitten sitä myöden paketissa, jos mies sanoissa pysyy ja saman tien myös HJK vaihtaa ja nyt tuo vaihto, jota jo aikaisemmin suunniteltiin, toteutuu, eli Erfan Zeneli ulos ja Petri Oravainen laita pelaaja hänkin sisään. Ja nyt vielä katsotaan näinkö oikein, kyllä Reini oli toinen näistä KPV:n pelaajista, joka vaihtoon otettiin. Joten vannomatta paras, mutta mies on itse todennut, että pelit saavat huipentua tähän Suomen Cupin loppuotteluun. Bailey. Ja myntti on nyt noussut ylös. Joo, nyt aletaan pelaa ehkä korkeampaa palloa ja sinne tulee, Pennanen tulee oikealle laidalle. Hän on hyvä oikea laituri, hän on joutunut pelaamaan vaan sarja-aikana aika paljon vasemmalla, mutta hän on terävä kaveri. Vähän semmoinen hollantilaistyylinen laituri. Hänen numeronsa siis 22 ja toinen vaihdettu pelaaja numero 18, Niko Kalliokoski, tulee toppariksi, jotta myntti voidaan siirtää ylös. Siis 21 menee vasemmalle Ervan Zenelin paikalle. Odotteli siinä juuri hieman ylempänä Iiro Alta syöttöä. Ei sitä ainakaan vielä saanut Marjamaa. On pelannut tällä kaudella paljon myös topparina ja näyttäisi nyt, että HJK johtoaseman myötä on melkeinpä pudonnut ikään kuin kolmanneksi toppariksi HJK puolustuslinja. Joo, tuossa pelaa selvästi niin kuin alempana kuitenkin kuin Vili Savolainen nousi aika hyvin tälläkin hetkellä, vaihtelee Pohjan kanssa paikkaa niin se vaan nyt, että Pah on noussut aika paljon ylös ja nyt tuossa keskellä on kyllä tilaa HJK toiselle keskikenttäpelaajalle ja KPV:n pitäisi nyt, kun saa pallon, niin pyrkiä pelaamaan se tuonne myntille. Muutenhan se on ihan turhaa, että nostettiin pääpeliin. Seppälä otettiin nuori kärkipelaaja kärjestä pois. Hän oli siis tuo toinen vaihdettu pelaaja Juha Reinin ohella ja näin myntti ylös. Ja myös Ba näyttäisi nousevan ylemmäs. Eli nyt mennään ehkä tuollaiseen perinteisempään 4-4-2 kahden kärjen peliin. Mutta nyt on vapaana tällä lailla justiin, kun Ba tippui tuohon alas. Eli keskikentällä on nyt liian suuri aukko HJK:lle rakentaa peliä. Ja klubi tietysti hyvänä joukkueena osaa tuon heti hyödyntää. Myntti
joka siis Veikkausliigassakin on pelannut kärkimiehenä sekä FF Jarossa että FC Hämeenlinnassa. Ja jos statistiikkaa oikein muistan, niin vajat 40 peliä pääsarjassa ja 12 maalia, joten kyllä häneltä tuokin sujuu. Tälläkin kaudella ykkösessä joukkueensa toiseksi paras maalintekijä, valtaosa tosin niistä syntyi erikoistilanteista. Siinä Niko Kalliokoski. Hän on pelannut kyllä kärjessä kevarinkin aikana, että kyllähän sen osaa, mutta sinne täytyy nyt saada palloja sitten, jotta hänen pääpelivoimansa voidaan käyttää. KPV:hän saapui pääkaupunkiin jo eilen tutustumaan areenaan ja päävalmentaja Harri Kevari totesi, että se oli ihan hyvä juttu. Kaupungin valoja ja raitiovaunuja ehdittiin ihmetellä jo eilen. Tänään saattaa sitten keskittyä pelihommiin ja kaikki kunnia KPV:lle. Se on tehnyt tästä ottelun ja omaa edelleen täydet mahdollisuudet seurahistorian ensimmäiseen Suomen Cupin voittoon. Suomen mestaruudenhan kokkolalaiset ovat voittaneet kerran. Siitä on jo aikaa. Kohta siitäkin 40 vuotta. Vuosi oli 69. Viimeisen kerran joukkue pelasi pääsarjassa kesällä 90. Sen jälkeen vajosi kakkoseen asti ja oli siinä yksi varojen puutteeseen rauennut konkurssikin jo välillä, mutta nyt on Kokkolan Keski-Pohjanmaan ylpeyden jalkapallon jälkeen hyvässä nousussa. KPV Suomen Cupin loppuottelussa silmiemme edessä ja kaupungin toinen joukkue GBK puolestaan nousi ykköseen, eli jos ei muuta, niin ensi kesäksi on ainakin luvassa kuumia paikallispelejä. Gaasi purkottaa palloon ja hankkii Kalliokosken kautta joukkueelleen kulmapotku. Erittäin hyvin Gaasi liikkuu nyt. On aika terävästi tuli tilanteessa. Kalliokoskihan ja Kor vaihtuvat sillä lailla paikkaa, että Kalliokoski tuli niin vasemmaksi toppariksi ja Kor meni oikealle. Oravainen merkki päällä. Ja kyllä siitä hyvän oloinen tilanne, pystytään pelaamaan. Vili Savolainen on kookas kaverilla, 190 senttinen, 5 maalia tällä kaudella liigassa, joten tuokin puolen pelistä hän kyllä taitaa. Siinä oli hyvä porrastus Oulikolla kyllä. Siinä otettiin tuota KPV:n ensimmäinen ottaja pois ja takaa tuli sitten Savolainen. Bota toisella yrittämällä. Pallo Suutarille, joka nyt on pudonnut laidalla pykälän alaspäin, kun Reini otettiin vaihtoon. Pennanen. Ja nyt Mynttiä sitten haetaan. Hän on yksin. Kakkospallon ehtii kuitenkin Bailey. Kaksi miestä ryntää päälle. Ypyä tulee taustalta ja hyvin Bailey hänet näkee. Keskitys, Myntti on siinä edessä ja olisi voinut pientä kosketustakin palloon ottaa. Peitti kyllä Wallenin näkyvyyden, mutta tuollainen puolittainen keskityslaukaus Ypyältä ja pään puristeluksi se lopulta menee. Laskikohan Myntti, että hän oli paitsi, jos ei koske siihen tai mikä siinä oli, mutta tuota, aika vapaana oli kyllä, niin kuin sanoin. Botalta ei ainakaan taistelu lopu kesken, eikä koko KPV-joukkueelta. Ypyjä jaksaa edelleen painaa. Siinä on sitten rajaheittoakin vastustajan kautta, mutta se ei onnistunut. Piispanen. Ai, se kopsahtaa jaloille ja kovaa, tulee tilanteeseen myöhässä. Ja näin, kolmas kortti KPV-pelaajille. Petri Piispanen keskikentän pohjalla numero 6. Enemmän kokeneempaa kaartia jo ennen tätä kautta aika vähän pelejä avauksessa, mutta tällä kaudella luottoa on löytynyt. Ja nyt yksi hieno meritti lisää omalle pelaajauralle Suomen Cupin loppuottelu. Jonne selviytyäkseen KPV on siis jo pudottanut 6 joukkuetta, 2 veikkausliigaryhmää, Mariehamnin IFK ja Turun palloseura.
Piispanen katkonta töissä. Raja heitto HJK:lle, 10 minuuttia vielä ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä. Gaasi. Lampi. Sorsa. Tämän nuoren kaksikon yhteistyö on tässä pelissä ollut parhaimmillaan tänään. Komeaa katselta. Hyvä liike Sorsalta. Tosi hyvä ja hyvä heitto siihen ihan tyhjyyteen. Sorsalta erinomainen liike. Hän on todella sähäkkä ja hyvin lukee kavereitaan. Ja Antti Pohja, 11 maalin mies liigassa tällä kaudella. Kohta 30 maajoukkue kokemustakin omaava kaveri. Ypyästä pallo ulos, HJK:n rajaheitto. Toistamiseen uudemman kerran. Nyt haki vähän väärälle puolelle. Siinä olisi ollut sama paikka äskenkin. Toinen, siellä tulee Pohja, tekee tilaa, tulee heittäjä vastaan Pohjan takana. Se on ihan, mäkin olen käyttänyt monta kertaa harjoituksia sillä vielä, että sitä pääsee niinku vasemmalla vetämään suoraan. Eli vasenjalkainen on se, joka tulee siihen aukkoon. Eli rakennetaan aukko siihen. Se oli tosi hyvä ensimmäinen. Tässä olisi mahdollinen, mutta Sorsa lähti nyt väärään suuntaan sitä luo. Näillä pallottoman pelaajien liikkeellä niitä tilaa kovin usein. Jalkapausa tehdään, nyt tekee KPV omaa tilannettaan. Paine jatkuu vielä, kunnes Tuomas Aho sen purkaa. Gaasi. Aika eleetön kaiken kaikkiaan kentällä. Ei turhia höntyille, tekee kyllä oman työnsä tunnollisesti ja kun paikan saa, niin viimeistellään kliinisesti. No aika paljon tuota Gaasi joutuu kyllä hakemaan tuolta alhaalta paikkaa, että hän olisi tosiaan paha tuolla alueella. Pystyy yksi vastaan yksi tilanteet hoitamaan hyvin. Oravainen ja Korro pystyy painissa. Keskitys, Kalliokoski purkaa. Bailey ehtii perään. Eikä ollut pieni pettymys sittenkin tänään, kun vastassa on astetta kovempia pelimiehiä kuin mitä ykkösessä vastaan tulee. Oravainen ei lähde kuitenkaan Teksi ampumaan pohjaa. Katso, että takaa ei tule ketään. Nostaa Kor ja Björkren. Joo, tuohon Baahin peliin vielä, niin pikkasen näyttäisi, että hän on väsynyt. Ja toisaalta sitten nyt, kun myntti nostettiin ylös, niin nyt hänen pitäisi olla aika lähellä mynttiä, koska myntti voittaa nämä pääpallot. Myntti tarvii nyt tuolla alueella apulaisia ja Baahilla olisi kyllä taito viimeistellä näitä maaleja. Mutta hän hakee niin kauhean laajalta täältä, eli myntillä ei oikein kaveria siellä. Ei uskaltanut ja aivan oikein ei lähtenytkään Koro tuossa tilanteessa enää pelaamaan alaspäin. Nyt pystyyn. Siinä näytti jo Pennanen nopeuttaan. Baa ehtii ja pystyy pitämään pallon. Pennanen sen saa. Pienikokoinen sähkä kaveri, todella nopea, kuten tuossa pystyjuoksussa nähtiin. Tietysti myös tuorein voimin liikkeellä sekin kai vaikuttaa. Samat sanat pätevät Oravaiseen. Vapaa potku HJK. Joo, sen takia hänestä on sanottukin, että hän on vähän tämmöinen hollantilainen laituri ja varmaan Alkmaar on sen takia hänestä ollut kiinnostunut. Hän on aika sähäkkä, terävä kaveri tuntuu. Suosittelijana taatusti on ollut Juha Reini, joka on myös tuollaisena osapäiväisenä kykyjen etsijänä toiminut entiselle seuralleen AZ Alkmaarille. Ja joillekin katsojille Juha Reini varmasti on tuttu paitsi kentältä myös Ylen Mestareiden liigan lähetyksistä, mistä tuli mieleen, että seuraava Mestareiden liigan peli mehän on marraskuun 22. päivä ja se on kuuma Brittein saarten yhteenotto, jossa Glasgow Celtic isäntöi Manchester Unitedia, mutta sitä ennen saatetaan tämä kansallinen pelikausi päätökseen. Oravainen. No niin, näistä liikkeistä kelpaa sitten vaikka ottaa oppia Mestareiden liigan pelimiestäkin. Pohja vetää vasemmallaan.
kakkoskerrokseen. Siinä olisi pohja voinut vetää suoraan vastapalloa. Ihan olisi lähtenyt, ei ollut juuri ketään edessä. Siinä olisi voinut olla kyllä tosi kova tilanne. Aalto nousee korkealle. Samoin kuin hetkeä aikaisemmin Antti Pohjan laukaus. Aalto kuitenkin oli siinä jo melkein Davda Baana. Reppu selässä ja siitä KPV:lle vapaa potku. Ja nyt 8 miestä ylös. Viimeiset eivät oikein tähän junaan edes ehdi. Ispanen meinasi jo tällätä. Suutari. Aika rohkeasti Kalliokoske yksin pohjaa vastaan alhaalla. Todella rohkeasti. Mutta sitten kuitenkin tämä keskitys jäi aika lyhyeksi, että siinä tämä pääpelivoima niin ei pystytty käyttämään hyödyksi. Savolainen. Tavoittelee uransa toista Suomen Cupin voittoa. Hän oli mukana siis 2003. Gaasi, toinen pusku, tällä kertaa paitsiossa. Niin, no pääpelivoima, kyllähän Halsti ja Ahokin on todella kovia. Sitten kun siihen pannaan Savolainen Gaasi, niin kyllähän klubillakin voimaa siihen on. Toki. Että Myntti yksin oikeastaan on joutunut tappelemaan aika paljon siellä. Marjamaa vielä putoaa siihen, joo, just näin, niin kyllä siinä aikamoinen väli on, missä saa vääntää. Ypyä. Tiispanen. Pohja. Kor pudottaa, mutta pudottaa suoraan Gaasille. Paikkaa kuitenkin virheensä. Ulkosyrjällä pystyy Baa vastaan Aho. Nyt ottaa Baa pallon hyvin mukaansa. Pennanen on siinä mukana. Pystyy juoksuun. Ja siihen tulee pallo. Pennanen. Erittäin hyvin Halsti kuitenkin liukuu tilanteeseen, mutta KPV:n painostuksen poikainen jatkuu. Siinä oli Baata parhaimmillaan ja niin myös tässä, kun hän menee Ahosta ohi, keskittää, mutta on sitten epäonnekas, osuu itse pallon tielle ja rajaheitto HJK:lle. Joo, näissähän on hyvä kyllä, kun hän on pallo hallussa. Hän pystyy kyllä kontrolloimaan hyvin pallon. Tosiaan uskaltaa haastaa, mutta aika väsyneeltä näyttää kyllä. Savolainen väliin, mutta rajaheitto KPV:lle. Kohta käynnistyy varsinaisen peliajan viimeinen minuutti. Aika käy vähiin. Ypyä suunnittelee pitkää heittoa ja sellainen näyttäisi kädestä myös lähtevä, mutta Savolainen katkaisee. Bailey, Piispanen, Suutari. Mutta siinä nyt ei ollut oikein. Ei ollut. Mitään, olisi pitänyt pelata tolkua. Ehkä tuonne laitaan palloja sieltä sitten tuota yrittää keskittää. Myntti olisi vaihtanut pikkasen puolta. Että tää on todella vaikea ottaa tästä suoraan pystystä tulevia palloja. Chad Botha odotteli kyllä siellä laidalla ja oli vapaana. Nyt sitten jo hieman kuten tapoihin kuuluu. Valleenin maalipotkun antaminen kestää. Toisessa päässä sen sijaan pitää kiirettä. Yhden taktisen vaihdonkin HJK näyttäisi vielä tekevän. Yksi joukkueen kappa Taipaleen sankareista, eli Jarno Parikka odottelee vielä keskiviivan tuntumassa. Toisen polven futaa ja Parikkahan iski voittomaalin jatkoajalla Mikko Kavenin taakse Tampere Unitedia vastaan. Osui myös FC Lahtia vastaan. Nyt osuu olkapäät yhteen Korilla ja Gaasilla. Ehkä siinä hiukan oli sellaista näyttelyn makuakin. Lisäaikaa 3 minuuttia. Sen verran on arvon aikaa Kokkolan palloveikoilla. Kyllä siinä yhden toisenkin hyvän tekopaikan ehtii vielä rakentaa, jos kaikki natsaa. Alku lupaa hyvää Bailey. Pudottaa Baalle. Myntti viittoilee ylhäällä. Häntä kohti pallo pelätään. Tämä ei ole paitsi ja Myntti pääsee puskemaan. Pari pallon mittaa ohi. Siinä se taisi olla. Se
KPV:n paikka, mutta tuskaiseksi vetää, kun onnistumista ei tule. Joo, siinä oli tosi hyvin rakennettu. Sieltä on erinomainen, sieltä taustalta tulee ja puskukin vaikeasta tilanteesta oli hyvä vielä. Sitten myös tuon vaihdon tekemään. Kokkolalaiskannattajat uskovat vielä omiinsa ja syytä onkin. Nuori mies Lampi ulos ja nuori mies Parikka sisään. Isä Jari teki klubille yhden maalin, kun klubi voitti Kuusysin tuossa pallokentällä vuonna 1981. Näin. Kuka oli muuten valmentaja siellä? Se oli. Se oli se. Joku. Parikka siis teki voittomaalin Tampere Unitedia vastaan, teki maalin myös FC Lahtea vastaan, joten tärkeä mies tässä kapseikkailussa ollut HJK:lle loukkaantumisten rikkoma kausi, mutta jälleen mies on siellä odottelemassa mahdollisuuttaan, lisäaikaa enää runsas minuutti jäljellä, Bootha on ylhäällä, hoikkuenkin pallo pystyyn, mutta suoraan Ville Wallenille asti. Oli väsynyt, riisto, harhautus, olisi Saadille, Saad Potalle pannut pallon tonne. Sieltä olisi lähtenyt hyvä syöttö tänne ja se olisi tullut laidasta päänsä. Se olisi ollut myntillä helpompi ottaa. Tupla jäi HJK:lta saavuttamatta, mutta yksi kannu taitaa kuitenkin joukkueelle tulla. Se on ensimmäinen sitten kauden 2003, jolloin tuli tuplat, eli se varmasti kansalliselle suurseuralle ilman muuta vaihtuu. Ja kun siihen lisätään liigan kakkossia, niin kausi on ollut hyvä, ei siinä mitään. Ja ensi vuonna odottavat sitten uudet haasteet. KPV:hän jatkaa ykkösessä. Maa, jonka Maria Maa pelaa sääntöjen vastaisestikin tilanteesta ulos. Ja KPV saa vielä yhden mahdollisuuden, näin sen näkisin. Aika on juuri tähän yhteen. Vapaa potkuu, näin ovat miehet ylhäällä. Siellä on 8 vihreää paitaa. Tästä sen tasoituksen pitää tulla. Jos on tullakseen Valleen, ei haparoi. Pallo turvallisesti hänen sylissään. Ja tämä homma alkaa olla paketissa. Jouni Hietala, katse on jo kellossa. Ja enää ei tarvitse arvuutella. Kansallinen jalkapallokausi vuosimallia 2006 päättyy tähän vihellykseen. Forza HJK-fanit, HJK-pelaajat ja koko seuraorganisaatio saa juhlia. Yksi maali nähtiin, Farid Ghazi. Se iski ja sillä maalilla HJK. Helsingin jalkapalloklubi on seurahistorian 9. kertaa Suomen Cupin voittaja. Vain yksi maali, mutta hyvää peliä. Joo, KPV pelasi ensimmäisen puoliajan tosi hyvin niin sitten toisella puoliajalla HJK levitti, käytti näitä taustakiertoja, juostiin laidoita läpi. Sorsan erinomainen liike ja sitten tämä maali johtanut syöttö oli hyvä. Ja näytti pikkasen, että tämä aika vaativa, raastava puolustuspeli, puolustaminen keskikentällä, niin väsytti aika paljon Kokkolan pelaajia. Mutta kaikki kunnia keskipohjalaisille. He teki tästä hyvän pelin. Tälle ei Janne Björgren, ei Myntti, ei Kor, eikä kumppanit voineet mitään. Maailmanluokan pelaajalta maailmanluokan viimeistely. Joo, erittäin hyvin tuli siitä hakemaan. Se on yleensä aina näin, että siinä on niinkö hyökkäjän pitäisi tehdä niin kuin kaksi juoksua puolustajalle, eli harhauttaa se ensin pois toiseen suuntaan ja sitten lähtee hakemaan tämä paikka. Ja tässä näytti sillä, että Kaasi käytti pikkasen kroppaa ja sai Myntin tasapainon pois ja sitten oli ensin pallossa ja ohjasi sisään sen. Hieno suoritus. Algerian lippu harteille. Mies on kertonut viihtyvänsä hyvin Helsingissä ja yksi osoitus tuosta on se, että hän jatkaa ensi kaudella. Ville Nylund taisi olla siinä toisen Villen, eli maalivahti Wallenin kanssa juttu sillä HJK:n Nulli Nylund. Vaikka tänään oli sivussa, niin uran 4. Suomen Cupin voitto jo hänelle. Täällä haastattelussa yksi pelaaja kummastakin joukkueesta. Ensin mestari HJK, kapteeni Timo Marjamaa. Mitä sanot päivän ottelusta? Ei ollut mitään nättiä peliä missään nimessä, että me otettiin tällainen pakkovoitto tässä tilanteessa. Kokkola antoi todella hyvä vastuksen, oli hyvä kannatusjoukko täällä ja
saadaan olla tyytyväisiä tänään tulokseen. Tämä tulosurheilua ja tänään täytettiin ainoastaan se minimiruutu niin sanotusti, mutta 5 vuoden kuluttua kuka näitä muistaa. Me nostaa pyttyä nyt hetken kuluttua. Mitä sanot KPV:n panoksista ja KPV-otteista? Erittäin. Täytyy antaa heille kaikki krediitti siitä, että he taistelivat suurella sydämellä ja jokaisen irtapalloon tulivat ja tsemppasivat ja yrittävät loppuun asti. Ja heidän kannatus oli erinomaista, että isolla joukolla lähteet liikkeelle. Täytyy nostaa hattua. Hyvä vastuksen antoa. Aika ilme peruslukemilla. Olet kuitenkin juuri voittanut Suomen Cupin. Meillä alkaa juhlat tästä eteenpäin. Mä rupean hiljalleen rakentamaan sitä kuntohuippua, että se tähtää ehkä puoleen yöhön. Selvä. Sinulla on kapteeninauha ranteessa, joten terve mennä nostamaan Cupin pokaalia. Otetaan sen jälkeen Juha Reini haastatteluun. Niin, se oli Juha sinun viimeinen ottelusi. Niin olet sanonut. Pitääkö tuo päätös? Kyllä se pitää. Minkälainen päätösottelu, jäähyväisottelu tästä muodostui? No en tiedä. Kyllä mun mielestä annettiin kaikkemme ja saatiin ihan hyvää tappelua aikaiseksi. Ja täytyy sanoa, että näille faneille, niin kyllä me niin kuin järjestettiin varmaan ihan hyvä show. Et totta kai harmittaa, mutta eihän kukaan usko, että me näinkään hyvin oltaisiin pärjätty. Tämä oli siinä mielessä ihan hieno juttu ja pelattiin ja taisteltiin, että annettiin heillekin vähän vastusta. Niin, oliko teillä mahdollisuus, tai ainakin siltä vaikutti, niin jossain vaiheessa viedä koko potti? No en mä tiedä, kyllä me pelattiin eka puoli aika hyvää futista ja totta kai sit tuntui vähän, että se meni sitten kuntopuolella ohi. Et, niin kuin, tuntui, että meidän jätkät vähän väsyi tuossa lopussa. Et, kyllä totta kai kaikki kunnia sille klubille, eihän niitä tarvinnut. En mä tiedä, etenkin vähän käsijarru päällä sitten ekalla puolijaksolla, mutta kyllä ne skarppasit toisella jaksolla ja sitten me jäätiin vähän toiseksi. Nyt huudetaan korvaan, että menee hakemaan mitali, joten siellä on jono niin lyhyt, että terve menoa. Niin, siinä saatiin myös vahvistus siihen, että mitä hieman spekuloitiin, että tämä oli Juha Reinin uran päätöspeli. Ja myös siihen, minkä Masan ammattilaisen silmä täältä ylhäältä näki. Eli kun HJK tempua nosti, niin siinä ei sitten enää KPV ihan loppuun asti mukana pysynyt. Joo, erittäin hyvin pelasi ensimmäisellä puolella ja todella pyrki ottamaan sen tällä nimenomaan tällä liikkumisella. Keskikenttä liikkuu hyvin, kärjet autti, tekivät töitä. Sanotaan justin tämä Pahin väsyminen varmaan johtui siitä, että hän teki todella paljon työtä siitä ja pyrkivät estämään HJK:n pelin rakentamisen. HJK oli pikkasen lukossa ensimmäisellä puoliajalla, ei käyttänyt molempia laitoja ja silloin on aika helppo tämmöinen blokki rakentaa siihen eteen, mutta sitten kun alettiin käyttää Aaltoa, Tseneli ja Oravaista toiselta puolen, Sorsa, Lampi, Pohja toisella puolen, jo ensimmäisellä puolella liikkuvat hyvin, niin silloin joutui KPV limittämään ja silloin tuli paikkoja ja siinä oli paikka. Sorsa toi hyvin pallon sisään, taustakierto vietiin vastustajan pakki pois, kukaan ei estänyt nostoa siihen. Kaasi teki kaksi liikettä, vei pikkasen mynttiä ja sitten tuli eteen. Oli tilaa ja siitä maa. Se on tietysti hyvä asia, että varsinaisella peliajalla on maali syntyi. 0-0 lukemin ei tarvinnut lähteä jatkoon eikä ainakaan rangaistuspelin kilpailu. Ja kuten kuulitte, sujuvalla suomen kielellä Farid siinä Pekka Hämäläistä, Suomen Palloliiton uudelleen valittua puheenjohtajaa, kiitteli. Kultaiset mitalit ensin kaulaan, teho-holopainen näyttäisi siellä olevan myös ja Veikkauksen edustajana Jussi Isotalo. Ja tämä on sellaista, mitä soisi suomalaisessa jalkapallokulttuurissa näkevän jatkossa paljon lisää. Moni satapäinen yleisö kiittämässä omiaan, vaikka tänään toiseksi jäätiinkin. KPV:n fanit tekivät tästä myös ottelun. Se tuntui vähän kiusaavan klubilaisiakin, koska tosiaan Marjamaa Timo antoi kyllä täyden tunnustuksia. Kyllähän ei hyvin siellä eikä tarvi olla yhtään häpeissään. KPV pelasi varsinkin ensimmäisen puolen todella hyvin. Siinä Ville Nulli Nylund. 4. kertaa Suomen Cupin mestaruus mitali kaulassa. Hän ei ihan vielä ennätystahtiin pääse, koska siihen pitäisi vielä tuplata nuo mitalit. Timo Kautosella, Tommin isällä, 8 Suomen Cupin voittoa 7 reippaasta ja 1 6-ysistä.
mutta hyvällä matkalla Nylund on, joskin ikä alkaa olla jo sen verran ja vammoja myös, että aika näyttää, vieläkö niitä lisää tulee. Nyt on mitalit kaulassa vielä tämän ottelun kapteenille Timo Marjamaalle. Mika Nurmelahan oli tästä varoitustilin täyttämisen vuoksi sivussa, joten varsin mieluisa kunnia koituu sitten Febi Marjamaalle. Pekka Hamalaisten kaudesta Antero Nymanin nimeä kantava Suomen Cupin voittopokaali taivasta kohden. HJK, Suomen Cupin voittaja vuosimallia 2006. Juhlafiilistä kapteenin sanojen mukaan vasta rakennellaan, niin kyllä se jo ihan hyvässä vauhdissa näyttäisi olevan. Tunnelma on sellainen, kun se pitää arvoottelun voiton jälkeen ollakin. Tsekki, tai se on luottokortti tänä päivänä, tsekit ovat historiaa, mutta summa on kuitenkin sama, 25 000 euroa. Ja mikä oleellisinta, ensi kaudella odottavat jälleen paitsi Veikkausliigan kamppailut, niin myös kansainväliset kentät. Tämän voiton myötä HJK siis Suomen edustajana UEFA Cupiin. No, se paikka tosin olisi ollut tarjolla myös Veikkausliigan kakkossijan myötä, mutta muuten tuo paletti menee uusiksi. Kun HJK:n UEFA Cup-paikka tulee nimenomaan tämän Cupin voiton myötä, niin silloin FC Haka, Veikkausliigan kolmonen, menee toisena joukkueena UEFA Cupiin ja Espoon Honka saa näin ollen Veikkausliigan nelosena Inter Toto Cupin paikan. Sehän oli jo selvillä, että Tampere United Suomen mestarina on mukana mestarille liigan karsinnassa. Keith Armstrongille uran kolmas Suomen Cupin voitto. Ja ilme kertoo sen, että tyytyväisenä hän sen vastaanottaa totta kai. Keith Armstrong kielenkäyttö tuossa vaihtopenkissä oli välillä aika kärkästä. Ilmeisesti voitto ei todellakaan tullut helpolla. Ei, me tiedämme etukäteen, se on ongelma näissä tämän tyyppisiä pelissä, että kun on niin sanottu pienempi joukkue tai pienempi seura vastassa, että pelit on vähän laiska mun mielestä. Ja KPV pelasi erittäin hyvin tänään, ne pelasi varmasti melkein yhtä hyvä kuin ne pystyy ja meidän olisi pitänyt tuota vasta sen. Lopun lopuksi me saisi hyvä maali siitä meidän vahista paikoista, mutta se riitti tällä kertaa. Minkälainen päätös tämä on kaudella? No, se on loistava päätös, että se on todella hyvä kausi. Jos joku olisi sanonut ennen kausi alkuun, että te voitatte Cupia ja sitten tuota Hopia ja teillä on niin hyvä putki kesä käytä syksyn aikana, mä olisin ottanut sen pommi varma. Seuraavalla kaudella siis nyt se UEFA Cupin paikka oli jo varma, mutta joka tapauksessa eurokentille se oli varmasti se vähintään minimitavoite. Joo, se on pakko olla, kun on iso seura. Varmasti se on sama kuin ne muut seurat, niin kuin Haka ja Tamu ja niitä. Ja tietenkin se on äärimmäisen tärkeää, että me päästään tuota kansainväliselle kentälle joka vuosi ainakin. Minkälaisia asioita tässä joukkueessa nyt tulee kehittää, että ensi vuonna sitten, kun kuten varmasti tavoitteena on, voitatte Veikkausliigan? No, se on mielenkiintoinen nähdä, minkälainen joukko meillä on itse asiassa tämän jälkeen. Muutama pelaaja on sopimus päättämässä ja ehkä lähtee ulkomaille. Ja tietenkin me haluamme saada niin hyvä joukko kuin suinkaan mahdollista, kun on 100-vuotisjuhlat ensi vuonna. Mitenkäs kuvailet tätä joukkuetta, joka nyt tuolla kiittää fanejaan ja on kunniakierroksella? Minkälainen joukkue sillä tänä vuonna oli? No, jos ajattelet koko kauden aikana, että meillä oli hitas alku, mentiin erittäin hyvin keskellä kesää, vähän hitaasti eikä loppukausi ja kootiin, voisi antaa sitä arvosana eka käsi. Selvä. Kiitos oikein paljon ja oikein hyvää talvikautta. Kiitoksia. Jo. Tähän loppui siis tämä Suomen Cupin lähetys ja HJK:n juhliin 1-0. Siellä se joukkue kiertää takana kunniakierrostaan ja tämä päättyy siis 1-0. KPV niukasti hävisi. Meillä on vielä lähetysaikaa sen verran jäljellä, että ennen muita ohjelmia kerrotaan se, että seuraavaksi nähdään latinalaistanssien MM-seniorifinaali viime syyskuulta. Ja sen jälkeen palataan normaaliin ohjelmatarjontaan ja muistutetaan siitä, että suomalaista jalkapalloa näkyy Ylen kanavilla jatkossakin. Toissapäivänä julkistettu sopimus pitää Veikkausliigan Ylen kanavilla ainakin seuraavat 3 vuotta. Ja Yle näyttää siis ratkaisuottelut ainakin seuraavan 3 kauden aikana. Ja kuten Tapio Suominen jo selostamusta totesi, mestareiden liigaa Ylen kanavilla seuraavan kerran tiistaina 21.11. Ja tänä iltana lisää muun muassa näitä kaptunnelmia urheiluruudussa. Mutta nyt täältä Töölön jalkapallostadionilta HJK-juhlien jälkeen näkemiin.